Hyvät kuulijat, kapinaruno on valmiin. Näihin aikoihin kuulemme, mikä mättää tässä hyvinvoinnissa. Tuo edellä lausumani tankarun olkoon iltamme ohjelma. Olen tässä seurannut modernisti Twitteristä, että onko meillä hallitus vai ei, ja sieltäkin löysin yhden hyvän ajatuksen tähän iltaan. Lukeminen lapselle on rakastamista. Mutta meillä on aikaa niukasti, joten päätän puheeni haikurunoon, josta en odota Marja-Leena Mikkolan arviota. Tämä on täysin poliittinen. Näinä päivinä jaetaan sote-valuutta. Missä potilas? Hyvä kapinallisesta runosta kiinnostunut yleisö. Kun Työväenkirjaston ystävät ry haki kapinarunojen kirjoittamisesta kiinnostuneita osallistumaan tähän tapahtumaan, kutsukirjeessä se määritteli kapinarunon näin. Kapinaruno voi kapinoida miestä, naista, omistajia tai poliitikkoja kohtaan, mutta se voi olla kapinaa elämän usvaa ja näköalattomuutta kohtaan, tai se voi yhtä lailla olla kapinaa pessimismiä vastaan. Kapinaruno on tyyliltään perinteinen tai rap tai kaikkea siltä väliltä. Lähtökohtanamme oli kysymys, miksi tänään kapinoidaan. Saapuneiden runojen perusteella sana kapina ei nostattanut suuria tunteita. Luultavasti muutama runoilija jätti silti osallistumisen tähän tapahtumaan, koska piti kapinaa liian poliittisena. Sanakirjan mukaan kapina on yleistä vastustusta, vastarintaa, vastahankaa, oppositiossa olemista. Se tarkoittaa siis toimintaa, johon olemme tänä vuonna osallistuneet ja jota olemme nähneet. Olemme ajankohtaisen ilmiön parissa. Kapina-sana voi tarkoittaa myös joukon aseetonta tai aseellista nousua esivaltaa vastaan. Tämän tilaisuuden tarkoitus ei ole kiihottaa meitä esivaltaa vastaan. Eikä tämän henkisiä kapinarunoja tänne myöskään lähetetty. Poissa ovat myös vallankumousrunot. Näyttää, että siihen kaihoa tuntevien aika on takana päin. 50 runoilijaa lähetti meille hieman yli 100 runoa. Niistä valitsemme 28 runoa ja niiden kirjoittajaa. Kuulemme valitettavasti vain osan näistä runoista tänään, koska 3 lausujaa on ilmoittanut etukäteen estyneensä saapumasta paikalle. Hyvä yleisö, runojen kirjoittajat ovat tänään pääosassa. Runoilija Marja-Leena Mikkola-Pirinen on korvatarkkana ja antaa kustakin runosta lyhyen lausunnon. Hän on lukenut valitsemamme runot etukäteen. Minä olen Jussi Särkelä ja juonan tämän tilaisuuden. Antakaamme illan ensimmäiset taputukset Marja-Leenalle. Emme ole suunnitelleet, että pitäisimme varsinaista taukoa. Katsotaan, miten ilta etenee. Peruntumisten vuoksi iltaamme taisi tulla väljyyttä. Kahvia, pullaa ja viiniä on tarjolla. Virvoikelipun hinta on 2 €. Peruntumisesta ilmoittaneiden runoilijoiden lisäksi vielä yksi ikävä uutinen. Mariskalle on tullut este. Hän ei pääsekään seuraamme. Hyvä uutinen on, että Mikko Perkoilla esiintyy meille 2 kertaa. Tämä ei meitä harmita. Runoilijat kutsutaan tänne lavalle aakkosjärjestyksessä. Näin ollen kutsun ensimmäisenä tänne mikrofonin taakse. Hyvin ajankohtaisen runon nimellä. Runolla on hyvin ajankohtainen nimi Sipilä. Tervetuloa Marianne Ahola.
Henriksson on lausunut runon Tapanilan kansakoulussa 1967. Kuuletteko te mun ääneni? Joo. Sip, sip, Sipilä, lutuunen leuan louskuttaja, lommoposki lässyttäjä. Myönnän, minä julkisen sektorin sairaanhoitaja olen syyllinen. Olen syyllinen Suomen talouden romahdukseen, isänmaan kilpailukyvyn menetykseen. Sip, Sileä, Sipilä, silonaama naksuttaja. Kylmä kyykäärme, kavala. Olen syyllinen. Yritän rakastaa lähimmäistäni. Tukea vanhusta. Auttaa sairastunutta takaisin työkykyiseksi tuottavaksi veronmaksajaksi. Pyyhin verta visvaa. Ulostetta kusta kasvoiltani perseestäsi. Vuoden jokaisena päivänä, vuoden jokaisena aamuna, päivänä, iltana, yönä, aamuna, päivänä, iltana, yönä, aamuna, päivänä, iltana, yönä. Sip, Sorea, Sipilä, lampaan lempeä luikero. Lampaan lempeä luikero, jääsydänten kuningas. Sano, en ole palkkaani ansainnut liikalomailuplaiskista. Unohdat, että Sari sairaanhoitaja maksaa veronsa Suomeen. Ei piilota palkkaansa minkäänlaisiin paratiiseihin. Joo, saa mä jännä tänne kameran. Soma, Sipilä. Soma, Sipilä. Samettinen sontamylly. Samettinen sontamylly. Satusetä pahan yön satujen. Painu pankkiholveihisi. Syömään raatoja rahojas. Minä teroitan veitseni. Ei. Minä huudan persuille. Petturit! Kepun ja kokoomuksen määkiville pässeille. Haista porvari, ripuli paska. Jännittääkö sua? Ei enää, kun se on ohi, joo. No jännittääkö sua, että mitä toi Marja-Leena on mahdollisesti? No kyllä se, koska arvostan kyllä todellakin häntä. Aivan. Jäämmekö kuuntelemaan? Kyllä. Ole hyvä, Marja-Leena. No silloin, kun se luki siitä paperista, niin se vaikutti semmoiselta niin kuin tervehdyttävältä raivon purkaukselta, joka niin kuin nousee jostain syvältä suomalaisuuden hetteistä. Ja sitten tähän suomalaisuuteenhan viittaa myöskin se, että siinä on ajoittaista alkusointua, että hän kaivalla mittaa. Mutta nyt kun esitit sen, niin siitä tuli hyvin elävä. Että ei se olekaan pelkkä raivon purkaus, että toivottavasti jaksat esittää sitä eri puolilla, just tällä lailla. Kiitos. Kiitoksia. Sitten on vuorossa Mia Perkenheim, V3. En liten flicka vuxit upp och blivit riktigt stor.
Det är alldeles på riktigt sant, hur än i alla ror. Och flickan som var ven och snäll, det är just så som hon är. Obstinat och egensinnig ställer till besvär. Hon har moppat golv och hon har bykat byk. Kockat, strukit, fixat och tagit emot stryk. Nu av alltihop hon fått så innerligen nog att hon har släppt ut håret och dragit ut på krog. Och flickan som var avsedd att bli en verklig dam har blivit kärring eller tant. Och hon är inte dam. Klänningen är kort och glittrar utav strass. Klackarna är höga och tungan hennes vass. Och tanten hon ger gärne dansar alldeles fritt. Och leende hon ger dig är inte enbart blick. Oletko sinä paljon kirjoittanut tunneja? Olen. Joo. Joo. Ja oletko esiintynyt paljon? En. Ainakaan koskaan en aikaisemmin suomenkielisessä tilaisuudessa ruotsiksi. Onko sinun runoja koskaan aikaisemmin niin arvioinut näin arvostettu kirjailija, runoilija kuin Marja-Leena? Vaikea sanoa, joo, mutta ehkä ei. Okei, okay, jäämmekö kuuntelemaan? Jäämmekö. Det var ju fint att det finns en svenskrikt här också. Och jag tyckte väldigt mycket om det. Tämä on niin kuin mainio, tämä kypsän naisen kapinarunoutta. Tämä ingen tamdam, ei mikään kesydaami. Hauska ja älykäs. Ja mielestäni tämä sopisi hyvin lauluksi. Mutta siis, joten mä ehdotan sopivan säveltäjän etsimistä. Kiitos. Se olisi kiva. No. Tackska du ha. Jag var väldigt, väldigt, väldigt. Det finns en svensk dikt här. Så. Hyvä, että täällä oli siis ruotsalainen. Ruotsikielinen runo, että se aina unohtuu, että on kaksikielinen maa. Aivan, ja vielä juuri tänä päivänä. Niin. Joo. Kiitos sinulle, kun tulit. Ja ei muuta kuin säveltäjä etsi. Ja seuraavaksi kutsun lavalle kokemusta. Kansalaisen toimeentulon tulee lausumaan sen kirjoittaja Oiva Björk. Ole hyvä. Kiitoksia ja hyvää svenska tack-päivää ja nenäpäivää ja kaikkea muutakin hyvää. Tämä kapinaruno ilta jotenkin sopii erinomaisen hyvin tähän poliittiseen tilanteeseen, kun hallituksessa on, näyttää olevan kapina parhailla ja etsitään ja odotellaan aamu-uutisia, että miten tämän kanssa käy. Tämä, minä en esitä, vaan luen. Tämä on runoni kansalaisen toimeentulo. Itse asiassa se osoittaa, miten hitaasti asiat etenevät. Mä olen muistaakseni kirjoittanut tämän joskus toistakymmentä vuotta silloin, kun ensimmäisen kerran alettiin puhumaan tästä kansalaistulosta, perustulosta. Nyt tämä sip, kolmen S:n hallitushan on esittänyt, että kokeillaan kansalaistuloa. Nyt vielä tämän vaalikauden aikana saa nähdä, tuleeko siitä mitään, niin aikaisemmissakaan olen tullut. Työstä palkka, palkkatyöstä. Otsasi hiessä leipäsi tienaat, osasi kannat kansantuloon. Kansalaisena oikeus sulla on myös toimeentuloon. Mutta kuka maksaa kansalaisen palkan? Kansalaisen perusturva, yhteisvastuu, toimeentulosta myös pienemmille, heikoille ja vanhuksille, ihmisarvon mukaan jokapäiväinen leipämme. Perustarpeet, ruoka, vaatteet, asuinpaikka syntyvät vain työllä. Siispä työstä palkka, palkkatyötä. Ja tähän tulee sitten tämmöinen peräkaneetti vielä, palkkasopimus. Tuhannen tuhatta palkkasopimusta kokoon kääri valtakunnan sovittelija. Vaan yksi on sopimus ylitse muiden, elämän palkka. Viimeinen lopputili tämän maailman puulaakista. Kuka sen sovittelisi?
kun elon liekki hiipuu ja astut rajan yli ja loppuu kaikki tyyli. Sinä Oiva harrastat kirjoittamista tietääkseni aika paljon. No joo, runojen kirjoittamista vähemmän, mutta mulla oli kyllä aivan poikasesta asti myöskin runoa harrastanut. Jopa niin, että mä ensimmäisen painetun jutun sain kansainvälistysseuran opintotoverilehteen toinen palkinto kirjoituskilpailusta mielirunooni, jossa okay. Uuno Kailasta. No niin. Ja nyt olemme siitä jo aikaa. No siitä oli 53. No niin, arvelin. Ja mitäs Marja-Leena on mieltä tästä? Se on tämmöisen kokeneen kansalaisen suora mielipide ja tämmöinen, itse asiassa on tämmöinen poliittinen vetoomus. Mutta että siinähän on niin kuin, sitä on pehmennetty, sitä poliittista kieltä. Eikö ole niin, että kun on politiikassa toiminut, niin tekee mieli kirjoittaa ikään kuin semmoista pehmeämpää genreä, lajityyppiä. Niin kuin tämäkin nyt oli, ethän sä voi niin kuin poliittisessa kokouksessa nyt just ihan tämmöistä lausua. Eli mua kyllä kiinnostaa se, että poliittisessa elämässä työnsä tehnyt ihminen haluaa niin kuin tehdä runoja, että siis Hertta Kuusinenhan on tästä hyvä esimerkki, että hän ei tyytynyt siihen poliittiseen kieleen sitten lopulta. Mm. Ja kirjoitti satuja. Niin, ja runoja. Ja erittäin yksi on niin kuin tosi loistava runo. Oivalle kiitos. Jos nimestä voi päätellä, niin nyt me saamme kuulla sitten ensimmäisen räpin, eli otsikolla eläkeräpi meille tulee esittämään tai lausumaan Eki Haapalainen, ole hyvä. Minä kapinoin itseäni vastaan, eli tämän vanhuuden mahdollisesti tulevaa apatiaa vastaan. Tämä runo on ihan minun omasta elämästä. Mulla ei ole nyt räppiorkesteria, niin kuin pitäisi olla. Ei ole myöskään kuoroa, joka kuiskailee tuosta sivusta. Minun täytyy tehdä kaikki kolme niin kuin itse. Mutta ei se mitään, kyllä se siitä. Vähän lähempänä mikkiä kuitenkin. Kuuluuko tästä? Hyvä, kiitos. Lähtee näin. Humbada dumbada dumbanda, humbada dumbada dumbanda. Kaikki me joskus vanheetaan, ei sitä tarvitse pelätä ollenkaan. Pitää aiemmin sen aloittaa, sitä pikemmin mononen asiakkaan saa, mononen saa. Humbada dumbada dumbanda, no tämähän eläkeherroja ihan naurettaa. Humbada dumbada dumbanda. Eka eläke tuli jo tilille, kossuti ja niin kuin kuumille kiville, maksa huuteli, tämä on ihanaa, siis uskallut jo on kohta ihan pihalla. Humbada dumbada dumbanda, humbada dumbada dumbanda, mut Kela korvaa maksan ja kuntouttaa. Humbada dumbada dumbanda, mä matkustin vetsalla kontuulaa, kotimaata kun joutan nyt katsomaan. Kyllä rahat ei riittää, jos osaan vaan, no yks kädistä rosvaa huijaamaan. Humbada dumbada dumbanda, tarjouslenkkiä sivasta osta vaan, ja leipää purraa ja dumbanda. Humbada dumbada dumbanda. Mä kadulla mummo ja tsiikaa myös, herkku Peppu kun heiluu siinä aivan vieres. Kummat aallot ja kulkee selkäpiitä, ei se reumatismi nyt selitykseksi riitä. Ei reumatismi riitä, humbada dumbada dumbanda, humbada dumbada dumbanda. Jospa Kela edes jo mummon kuntouttaa, ja mummo vois tulla ikkunan taa, ja yhdessä iltaisin. Dumbanda, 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 kyllä vanhatkin saavat rakasta. Dumban, dumbanda. Ja kerrakseen. Marja-Leenakin on aivan hämillään. Olen kuullut nuorten esittävän räppiä,
että kun mä luin tämän ja mä ajattelin, että ei tämä voi olla tietenkään nuoren miehen, vaikka tässä on, tässä on yhtä ja toista, mutta tuota niin, hyvin eloisaat vanhemmat polven rakrunoutta ja musta se on erittäin ilahduttava ilmiö, että siitä sitten vaan lavalle ja taustamusiikki mukaan, eikö niin? Ja tuo hyvä tuota niin tapa esittää ja että lavalle isommat yleisöt. Kiitoksia esille. No niin, hyvä yleisö. Sitten meillä on viidessä runossa me pääsemme asiaan, nimittäin se nimi on Kapinaa ja sen esittää Sinikka Haapanen. Joo, mä pyydän teitä, että olette vähän lähempänä. Mä kerron kaikille yhtä aikaa. Vähän lähempänä mikrofonia koko ajan. Joo. Tää runo tuli aivan yllättäen. Mä en ole koskaan kirjoittanut kapinahullua. Ja sitten se vaan alkoi yksi ilta tulla ja ei siinä auttanut muu kuin laittaa se ilon myöhäisenä hetkinä sitten eteenpäin. Vielä lähemmäs. Vieläkö lähemmäs? Joo niin. Kapina kopisee eduskunnan rappusilla. Kivivasarat kultaisin helähdyksin synnyttävät kapina jälkiä kulkevien kansalaisten jalkapohjiin. Linnut laskeutuvat runouden siivin kirjoittamaan ajatuksia eduskunnan käytäville. Keltasilkut sirittävät kapinaa. Ihmisten sylit, merkitysten täyttämät. Kantavat koululaiset kultatuoleissa kaipumaan eduskunnan lehtereille. Kaupungin kaduilla virtaa valon valkoinen voima. Hehkuvat hengen kupolit. Rohkeus punaisin puolukoin kypsyy ihmisten käsissä. Vesi kantaa venettä totuuden pinnalla. Vesijanalle syntyvät myötätunnon kädet, nostamaan vedestä hukkumaan pudonneen kansalaisen. Ihmisen sisin on muutoksessa. Syvässä hengityksen tilassa se kapinoi. Se kapinoi kasvain uuteen rohkeuden tilaan, muotoon ja merkityksiin. Ihminen antaa kasvot muutokselle, hehkuen, hiljentyen, syttyen ja sytyttäen. Hengen kapina kumisee merkityksettömyyden ikkunoihin. Tahto katsoo tuomiokirkon kupolista. Kuinka huomisen aamun elämän viivassa palaa luovuuden tuli. Kivivasarat kultaisin helähdyksin jatkavat kapinaa. Sokrates matkaa metrossa kohden koutua. Joo, ootko sä ennen ollut tilaisuudessa, jossa sun runolla runossa lausutaan näkemys, ammattilaisen näkemys? En koskaan. No jännittääkö se? No, mä oon jotenkin vapautunut, että runo tekee meidät vapaaksi. Niin, ootko sä lukenut Madeleina runoja? Olen ruorudessani todella, no niin. Ihan vahvasti, okay. Kyllä. No kuunnellaanpa, mitä mieltä Madeleina on tästä. No joo, mä kotona... Kuuluuko tää? Marja-Leena kuuluu, mutta haastelkaa myös mikrofoni. Voisi olla käynnissä. Ei. Mä kotona kirjoittanut näin, että näkyy, että tekijä tuntee runoutta, lukenut paljon runoutta, osaa käyttää metaforia. Ja alussa
niin kuin se kapina kopisee eduskunnan rappusilla ja lopussa Sokrates matkaa metrossa kohden Kontulaa. Nämä kaksi säätä on erityisen kiinnostavia, tekee Strunosta kiinnostavan. Sitten sanoisin, että niitä metaforia voi pitäisi vähän karsia, jotta niin kuin lukija pystyy ottamaan ne vastaan ja että ne olisi niin kuin tehokkaampia. Ja mä kysyisin, että oletko ollut kirjoittajakurssilla? Mä oon ollut yhdessä työväenopiston ryhmässä yhden syyskauden vuosi sitten. Ahaa. En ollut muuten. Niin, että mä kyllä kehottaisin hakeutumaan kirjoittajakurssille, että jos niin kuin ymmärtää, mitä runous on ja haluaa sitä kirjoittaa, niin sitten sitä tässä on taitoa, lupaavaa taitoa, mutta että sitä voisi hioa. Että sitä voisi niin kuin, juuri kun mä puhun metaforista, sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Että sitten säästeliäisyys on ikään kuin parempi kuin että ne vyöryy niin runsaina, koska sulla tulisi on paljon sanoja ja paljon niin kuin haluat ilmaista. Mutta tämä oli mielenkiintoinen ja mä vaan kiinnitän sun huomiota, että mietit tätä. Ne ensimmäinen ja toinen oli niin kuin erittäin kiinnostava. Säkeet. Piti se runo niin kuin koossa. Kiitos. Mites tämä kuulosti? No ihan tosi hyvälle kuulosti ja mä tiedän, että mä oon erittäin, se tulvi minusta se runo, se sit mä annoin sen tulvia, enkä mä tehnyt sille oikeastaan mitään. Okay. Että se vaan sai tulla kaikki, mikä oli tullakseen, koska mä koin, että sille oli tarve syntyä. Kiitos sinulle ja kiva kun tulit. Kiitos. Nyt on ensimmäiset viisi kuunneltu ja seuraavat viisi odottavat, jatkamme sillä tavalla, että tässä on tosiaan vuorossa Simi Holmberg, Vilma Sisko Hyllinen, Juhani Kellosalo, Kirsti Korhonen ja Visa Tikka. Ja sen jälkeen me saamme kuunnella Perkoilaa. Eli tämä on niin kuin, näin etenemme nyt tästä hetki eteenpäin. Simi Holmbergin runon nimi on Nikama. Tervetuloa. Ihan kiinni mikrofonissa, niin sitten kuuluu. Kuuluuko nyt sen perällekin? Joo, oikein. Joo, mahtavaa. Joo. No niin, taidan edustaa tätä porukan junnukerhoa. No niin, eli tosiaan Nikamat, ja tää on mun uusin runo. Mä kirjoitan tosi paljon. Oon kirjoittanut varmaan jo tässä muutaman vuoden aikana yli 100 tekstiä. Tulisin. No niin. Me haluamme vain auttaa, te sanotte. Nostatte päänne tammiovien takaa, väläytätte täsmäannokseni hymyä, ehkä allekirjoitatte pari lupausta. Ette leikkaa mistään paitsi kaikesta, koska kaikkien on kannettava kortensa kekoon. Paitsi niiden, jotka vielä hädän keskellä kehtaavat keimailla kedon kuninkaina, sopertaen niitä sadasti sanottuja selityksiä, jotka kuulostavat eduskunnan mallashuuruisen saunaillan tuotoksilta. Kalja katkaisee kielen kannat, kenties jopa kirvoittaa kitalalle pari hyvää letkautusta, joista kutoa savuverho kulisseissa käytävälle keskustelulle. Minä toivon, että oletukseni päätöksenteon suuresta humaloitumisesta on tosi, sillä en millään voi uskoa, että selväjärkiset ihmiset kykenevät tällaiseen toimintaan. Vaaditte kansalta uskoa, toivoa, jopa rakkautta. Siitäkin huolimatta, että itse kykenette kohdistamaan nämä tunteet korkeintaan kanssakiemurtelijoihinne. Ei ole väliä, mitä alamaiset ajattelevat, mutta kunhan kokoushuoneessa on pullaa, niin te olette tyytyväisiä. Hyvä sentään jos joku, sillä me emme ole. Toimintanne on valtion selkäranka, skolioosin raatelema ryhti, joukko vääristyneitä nikamia. Puhutte paljon, mutta vähän. Tarkennatte lausuntojanne ja jätätte vastuun muiden huoneksi. Hymistelette rasismin olevan väärin, mutta samalla jätätte näkemättä, kuinka isänmaan ystävät pieksevät ihmisiä sinivalkoisiksi. Suomen lippua ei saa tahria, vaikka sillä on mopattu viattomain veret vuosista vuosiin, tähän päivään asti. Kun pidän sitä käsissäni, en tunne ylpeyttä, kunniaa tai näen maamme laajoja lakeuksia. Minä näen valtion,
joka ottaa hyvinvointivaltion leiman loukkauksena ja haluaa sen sijaan muuttua talousjyräksi, jonka polttoaineeksi kelpaa niin luonto kuin ihminenkin. Loppujen lopuksi näivetymme rahajumalain jaloissa, ehkä vihdoin häveten hölmöyttämme. Voisi luulla, että olen haudannut hyvän, päästänyt onnen läpi sormien, mutta se on luovuttajan puhetta. Kun te ohitatte tasa-arvokysymykset latteuksilla, kuten antaa kaikkien kukkien kukkia, me tottelemme. Me kasvatamme juuremme tämän patsaidenne läpi ja revimme tämän typerän näytelmän irti rakkaan maamme perustuksista. Nikama kerrallaan. Kiitos. Yes. Minäkin ymmärrän sen verran, että kuten sanoit, niin sä oot kirjoittanut paljon, että sulla ihan menee soljuu eteenpäin. Kuunnellaanpas, mitä Marja-Leena Mikkola tästä sanoi. No tää on täysverinen kapinaruno. Loppu on ajateltu ja selkeästi ilmaistu. Sulla on suomen kieli haussa erittäin hyvin. Ja mä kyllä suosittelisin näitä laajempaakin levitykseen kapinaa lietsomaan. Tässähän ei ole mitään niin kuin liikaa, että mä en ottaisi tästä mitään pois. Tietenkin sitten kun vanhenee, niin sitten se kapinalle hieman lientyy, mutta siis tässä vaiheessa niin antaa mennä vaan, sanon kokemuksesta. Eteenpäin, toivon hyvää jatkoa. Lisääkö tämä sinun kapina mieltä? Joo, ehdottomasti. Mutta sitten tietenkin kirjoittaa, niin siinä ei hirveästi siinä kirjoituspöydän ääressä voi kapinoida, kun siitä pitää tulla selkeää ja hyvää siitä tekstistä. Mä en tiedä tämän, kun olet kerran paljon kirjoittanut. Hyvää jatkoa toivotan. Näin, ja sitten meillä on runo, jonka nimi on Kun synnyin, tai tämä taisi olla nimetön runo, mutta minä olen keksinyt sen nimen hyvin siihen alkuun, eli Vilma Sisko Hynninen, tervetuloa. Vilma Sisko Hynninen. Okei, hän ei siis olekaan vielä syntynyt. Hän ei ole saapunut, joo. Ja sitten menemme eteenpäin, eli... Eikö tätä nyt lueta sitten kuitenkin? Vai miten se on? Kukapa se lukee? Haluatko sä lukea? No voihan mäkin tämän. Ole hyvä, tämä on ihana. Joo. Emme ole nyt suunnitelleet, mutta tämä on ihan hyvä järjestely, ole hyvä. Kun synnyin, kaikki jumalat pettivät vanhempani ja esivanhempani, ja esi-isäni, kun synnyin. Kun anarkistit polttivat lippuja ja antoivat tulen levitä ja tuli levisi, ja sama tuli paloi viikinkien silmissä, kun he nousivat maihin. Ja valkoinen kuolema makasi hangessa lunta suussa, ja kiväärin pää paloi. Kerään krusifiksejä tuntemattomilta ja muutan kullan rahaksi. Ja minä olen palava kynttilän sydän, minä olen murhapoltto, ja sinä olet rovio, sinä olet minun veressäni. Ja mä tätä vähän mietin, tätä runoa, että se on niin kuin ihan mielenkiintoinen ja aika omaperäinen. Mutta tässä runossa olisi mun mielestäni ainekset kahteenkin erilliseen runoon, tai sitten... Tämän niin kuin tätä tulimetaforaa käyttävän kokonaisuuden voisi kirjoittaa kaksiosaisena runona, koska tässä on ensin niin kuin tämmöinen historiallinen ja tämmöinen yleinen linja, ja sitten se yhtäkkiä onkin intiimi, että hän on palava kynttilän sydän, murhapoltto, ja sitten vielä siinä on sinä, joka olet rovio minun veressäni. Eli tässä on kyllä kaksi vähän aika erillistä niin kuin tämmöistä kuvakokoelmaa, että jos hän olisi täällä, niin sanoisin ehkä tarkemmin. Tämä riittänee.
Joo, kiitos. Nyt mä ymmärrän, miksi sä halusit lukea tämän runon, koska sä pidit tätä vähän erikoisena jo heti sillä alussa. Joo, tässä on hirveän paljon hyvää. Joo, joo. Ihan kiva ratkaisu. Sitten meillä on Homo sapiens avidus. Juhani Kellosa, ole hyvä. Niin, hyvää iltaa, kuuluneen. Homo sapiens avidus. Olen langennut jokaiseen houkutukseen. Kaitatie ja kohtuus ovat muiden bisnes. Kavallan oikeamieliset ja vanhurskaat, vannon vääriä valoja. Liikun huonossa seurassa, jonka korotan jaloksi. Joka viikko vapautan yhden varan. Käteni eivät väsy ottamaan lahjuksia, eivätkä jakamaan niitä. Jos kuulette minun saaneen aikaan hyvää, voitte olla varmat, että siinä on kennel haudattuna. Kuulitteko miehestä, joka raiskasi kaikki? Kasvikunnan, kivikunnan, ihmiset, eläimet. Minähän se oli. Luitteko siitä, joka ryösti lesken viimeiset rovot ja tuhlasi turhuuteen? Mea culpa. Mutta ette tiedä vielä mitään. Mutta onneksi serverini on täynnä kuvia kaikesta tästä. Käykää lataamassa maksua. Huijasin Maailmanpankilta varat, osti velaksi sielun autuutta, muunsin velkakirjat arvopapereiksi, kehitin niille johdannaisia ja kauppa kävi. Kiihotin papit ja kansat toisiaan vastaan. Mikään ei myy niin hyvin kuin pyhä viha. Tienasin hyvin, sillä möin heille kaikille aseita. Missä vain kaksi tai kolme tuntuvat kuuluvansa yhteen, minähän heidät erotan. Niin kuin liha erotetaan luusta, tai siten kuin irrotan lain pykälät sen tarkoituksesta. Ja miten nautinkaan ääneni värinästä. Kun julistan, että heidän tulee nyt puhaltaa samaan hiileen. Kas, sen hiilen myyntiin on minulla monopoli. Kun tulen kylään, kaivo kuivuu, kalenteri ja tilauskirjat tyhjenevät. Kun tulen kaupunkiin, markkinat menevät paniikkiin ja firmat kaatuvat syliini. Palvelustani perin hyvän hinnan ja kasvatan saatavani pilviin. Minun perässäni aavikot leviävät ja minä palaan ja rahastan niiden suojelemisesta. Huumaantukaa unikkopelloistani. Ihailkaa aseteräkseni kiihottua. Olen jokaisen diktaattorin perhetuttava. Varoitan tuomitsemasta heitä. He ovat minun jengiäni. Päämme kehisee suunnitelmia parhaaksemme. Oi, osaan mainiosti langeta polvilleni ja katua. Olen luennoinut siitä niin monelle. Eivätkö ne luennot ole ilmaisia? Miten pukeudutaan yksinkertaisuuteen ja ripotellaan päälle hyvien aikomusten tuhkaa? Anna niiden jäädä kaikumaan korviinne. Sillä mitäs tästä sanotte? Olen keksinyt uuden aritmetiikan, joka saa ihmiset alati jakamaan itseään. Ja perustin uuden Gomorran, jossa kaikki myyvät itseään. Millaisia kassavirtoja siitä minulle tulee? Liika on liian vähän. Vaadin enemmän. Ettekä saa minua kiikkiin. Kätenne harvat tyhjää. Tiedustelijanne eivät minua tavoita. Eivät risteilyohjuksenne minua löydä. Hei. Sillä minä, juuri minä, ja sinä, juuri sinä, me yhdessä lähetämme ne matkaan. Yes. Syvällinen runo. Kuuntelemme, mitä Madeleina on siitä mieltä. Niin, siis on hyvin taitava
kirjoittaja. Ja sitten tämä on se semmoinen kasvoton pahantekijä, joka vie meiltä luomakunnan ja ihmisarvoisen elämän. Ja tämä on mun mielestä erittäin taitavasti rakennettu. Siis, ja lopussa kai viittaat sitten niin kuin ihmisen ylipäätään ihmisen niin kuin loputtomaan ahneuteen, joka on tämän kaiken takana. Mutta siis tämähän ei jää pelkästään siihen, vaan jokaisellehan nyt tuli tässä mieleen, kun hän luetteli, mitä kaikkea tämä minä tekee, niin se maailma, missä me nyt valitettavasti eletään. Että mun tuli jossain määrin mieleen, niin kun, silloin kun USA:ssa tehtiin jossain vaiheessa, se oli sekä ennen sotaa että sitten vielä sodan jälkeen tehtiin tämmöistä realistista yhteiskunnallista runoutta, niin tässä on joku semmoinen samanlainen ote. Että mun ei tule ihan varsinaista yhtä runoilijaa mieleen, mutta tämä oli mun mielestä... Se on mielenkiintoinen. Tämä on erittäin mielenkiintoinen runo ja tarpeellinen. Ja niin kun yleisö reagoi, kuten huomasit, niin oikeissa kohdissa. Hyvä. Reagoiko yleisö oikeissa kohdissa? Kyllä, kyllä. Kiitos. Että hyvä. Sano vaan, että hyvä, hyvä. Joo, kiitos. Mä kerron, että seuraavana on Kirsti Korhonen, mutta mulla onkin täällä pieni merkintä, että hän ei ollut varma pääseekö, kun hän oli flunssassa. Onko Kirsti saapunut paikalle? Mitäs Marja-Leena Kirsti-runon kanssa? No, tämä on hyvin niin kuin suora agitaatioruno. Sehän sopii sun suuhun. No ei se, ei se ihan sillä lailla, mutta siis, ja tämä on aika pitkä, että mä en tiedä sitten, että olisi ollut kyllä hirveän hyvä, jos hän olisi tullut itse. No jätetään. Itse, osoittaa, että vuosikymmenten takaiset iskulauseet on tänään niin kuin ihan tarpeellisia. Okei, eli me menetimme todellisen kapinarunnan. Niin, ei kun tämä agitaatiorunnan, sanoisin, ihan suoraa agitaatiota on. Aivan. No sitten me odotamme, että Kirsti ensi vuonna pääsee mukaan, jos me ensi vuonna... Nyt ensimmäistä kertaa mä sain puheenjohtajalta nyökkystykseen. Ensi vuonna kokoonnumme uudelleen tänne. Se on tämmöiset asiat kannattaa aina kysyä puheenjohtajalta niin iso joukko edessä. Sitten meillä on vuorossa Visa Tikka. Ole hyvä. Ja hänen runonsa nimi on Golfkenttien takana. Ja tässä ei ole ideana se, että Visa tulee etulemaan, vaan hänen... Sulla on tänään toinen esiintyminen. Joo, vielä. Tuolla Lahdessa ravintola Tirrassa. Joo, Vesakallion kesäteatterin ja Satu Sehrää luotsaa, niin siellä on tällainen pornolauluilta. Tässä jää siitä vaatio omasta vaatioksesta ja jonkinlaista erotista. Miten se onnistuu siis? No sulla on hyvä mielikuvitus, siis kapinasta pornoon. Onko se pitkä matka? No, ei periaatteessa. Kiva. Ja sun tosiaan, sun runnon nimi on Golfkenttien takana. Ole hyvä. Pullakahvien luvatussa maassa Arkadian vämpyyrit imevät maan kuiviin. Veroparatiisin ihmissudet ulvovat optioitaan. Mielenosoittajat unohtavat ottaa mukaansa eroitetut puutapit ja hopealuodit. Planeetta kuin vuotava jalkapallo, pittiavaruudessa loputen sanojen sota. Tarvitsen happea hetkeksi ulos kaupungista. Puiston sunnuntai kaljaringistä ajaton punatukka naurahtaa. Poltellen ja poljeskellen, kertoessani naiselle reitin golfkenttien taakse. Ennen naamakirjoja patamustat papit antoivat nimen Pirun pesä. Siellä se on golfkenttien takana, puiden naavapartojen ympäröimänä,
jylhässä kalliorotkossa. Hengität vapaata ilmaa ja illuusiota. Ajatus käy mielessä sietokyvystä, jakaantumisesta ja kapinasta. Kannattiko tulla Lahdesta käymään niin, täällä? Niin. Sanoo, että... Oletko siis, mutta oletko Stadissa syntynyt? En. Ei vaan Lahdessa. Joo, kyllä. No, miten toi ääni, siis se koko, ihan niin kuin stadilainen olisi puhunut? No mä pyörin paljon ja nuoresta asti. Joo, no sen kuulee, sen kyllä kuulee. Ja paljon tuttuja asuu. Niin, mun mielestä tää on tota niinku hyvä, tää runo on hyvä, erittäin hyvä. Ja olet selvillä modernista runoudesta ja modernista maailmasta. Ja sitten tuota niin, osaat rakentaa näitä ihan valmiita kuvia. Ja sitten sulla on tyylitajua, se saattaa sulla vähän ihmetyttää. Mutta siis on tyyli, siis hyvin tällaisella varmalla tyylitajulla on rytmitetty tämä runo. Mä tykkään, kun on rytmiä. Ja tota, mulla on tässä vaan tämmöinen ajatus, että jatkakoon hän kirjoittamista. No niin, kannattiko tulla käymään täällä? Kyllä. Niin, no tää on vaan tällaista lyhyttä, että... Joo, okei. Okay. Mutta että hyvä runo on. Hyvä. Kiva. Kiitos. Taputukset vielä. Joo. Kiitos, kiitos. Hienoa, kun tuli tosiaan tämän yhden runon takia tänne. Joo, mielellään. Mutta aina kapinan vuoksi kannattaa. Ja sitten, sitten meillä on laulun ja runon sanojen yhdistelmästä esitystä. Mikko Perkkoila, ole hyvä. Joo, Mikko. Niin, Mikko laittoi. Jussi, hyvä. Eikö me aiota pitää sitten yhtään taukoa tässä koko illan aikana? Tota kahvin myyjä kiinnostuu niin kuin meillä on kahvin menekistä. Meillä on niin kahvin myyjät kysyi tuolla, että eikö tänne tule selvä ketään kahvilaan. Joo, joo, niin, kyllä toki. Mä kysyin, mitäs mieltä te olette? Pidämmekö Mikon esityksen jälkeen 10 minuutin taukoa? Näin teemme. Näin teemme. Tuota, kun Mikko lopettaa, niin katsotte kelloa ja siitä sitten 10 minuuttia, niin sitten päästään 15 minuutin päästä aloittamaan. Ole hyvä. Tarvitsetko puoli? Kumpi? Ei, kyllä mä vielä pysyn jaloillani. Onko tässä vaan keksii, että tulee en mä tiedä. Mä tarvitsin kaksi mikkiä sitten. Mä ajattelin, että jos mä vaikka otan tästä ihan luomuna, kun tää on näköjään dynaaminen mikki, niin ota kovin kaukaa. Mä en oikein tiedä mitä mä kapinan runoja, kapinan lauloja, kapinan... Voi voi, tää on just tämmöstä. No minä kaivoin tuolta... Mutkee. Tällaisen vanha amerikan suomalaisen laulun melodia on varmaan kaikille tuttu. Mä yritin ottaa selvää, että kuka tän on Amerikassa tehnyt, mutta edes Kaustisen kansanmusiikki-instituutin amerikan suomalaisekspertti ei osannut ollut koskaan kuullutkaan tällaista jutusta. Laulun nimi on Jos pappeja ei olisi. Jos pappeja vaan puuttuis, niin maa ja taivas muuttuis. Ei helvettikään silloin enää olisi ennallaan. Kempä silloin sielujamme siunais sekä ruumiitamme. Ravitsisi henkeämme armopaloillaan. Ken silloin holhois meitä, ken manais perkeleitä, ken lampahilta selkävillat keritsisi pois. Ken pirun huone paljastaisi, rynnis raukkaa lohduttaisi, kenpä silloin kiirastulta suitsutella vois.
pappeja ei oisi, ken ihme tehdä voisi, ken ukot akat uudelleen vielä syntymähän sais, ken miehen naiset homiloisi, yhdeks lihaks muutta voisi, vanhan Aadan vainajankin poies kuolettais. Jos papit hyljättäisi, niin kirkot tyhjiks jäisi, ei sielu markkinoita missään tunnettais. Taivaan portit suljettaisiin, Pietarikin eron saisi, virastansa Jehovakin pois potkittais. Myös helvettikin sammuis, se kattiloista pannuis, sieluparat kiirehesti kömpisivät pois. Pirut joutuis joutilaaksi, tuli meri erämaaksi, jos ei täällä maailmassa pappeja vaan ois. Jos pappeja ei oisi, kempä silloin voisi, Kristus verta viina polttimoissa valmistaa. Kempä saisi taikinasta syntymähän sujumallasta, joka lihan himot meistä kaikki karkoittaa. Jos papit hyljättäisi, ei neitsyt synnyttäisi, ei pyhä henki taivahista alas horjahtais. Ei naista tehtäis kylkiluusta, vapahtajaa ristin puusta, tyhmyyttä ei prenikoilla silloin palkittais. Ei naista tehtäis kylkiluusta, vapahtajaa ristin puusta, tyhmyyttä ei prenikoilla silloin palkittais. Aijaa, mulla olisi ollut sellainen tosi pitkä vanhassa lauluissa. Ei, kun onhan se tää. Haluaisitte kuulla Kuninkin kirjelaa? Oletteko varmoja? Ottakaa mukava asento, tässä menee vähän aikaa. Tää on tullut siis työväenlaulu keräykseen 70-luvulla. Sain tämän tekstin Ilpo Saunilta, kun se ei kehdannut sitä julkaista missään. Ja minä sitten kehtasin vuonna 1982 tein omakustan kasetin Kuninkin kirjelaatikko, jossa on tämä laulu, joka on syntynyt ilmeisesti viime sodan loppuvaiheissa. Ja aika tiukkaa tekstiä. Mä sanon sitten, kun saatte vaihtaa kankkua. Kuninkin kirjelaatikko. Suomessa on koittanut taas onnen aika uus. On laululla ja sapuskoilla sama kantavuus. Vaikkei saada silakoita, voimme silti ilakoida. Tehdä pikkuhuomioita, totta tosiaan. Tässäkin ois tarjona yksi iloinen pätkä. Arkki veisun tehnyt eräs punikki ja jätkä. Tästä tykkää rangeli ja lammas silmä tanneri, Mannerheimi rytti sekä valdeeni. Mannerheimin huvilassa oli kokous. Koko päivän kuului sieltä kiivas sopotus. Kas heimo aate rakoileepi, polsu yhä vakoileepi, solttupojat pakoileepi, totta tosiaan. Kun humpuukin se kansalle jo alkaa olla tuttu, kas uskonto ja isännää on sangen kierojuttu. Sitä mietti rangeli, päätä raapi tanneri, Mannerheimi ryhti sekä valteeni. Mannerheimi puukostansa kaivoi ruostetta, Valdeen ja Rangel hörppi alkon tuotetta. Ryti haastoi niitä näitä, Björkun muistelkaanaan häitä, Jahvetsi se tappoi täitä, totta tosiaan. Kaikkein kulta lemmikki on Tanneri se kettu, silmät on kuin lampala ja naama niin kuin lettu. Kas siinä sakki Rangelin, toti veiko Tannerin, vaan Mannerheimi ryti sekä Valdeeni. Rangel aukas rommi pullon kuului huokaus, ja kenttäpiispan suusta pursui kiitosrukous. Jeesus kallis Hoosianna, älä meille kaunaa kanna, taivaan kaljaa juoda anna, totta tosiaan. Pyhän hengen voimalla se juttu alkoi luistaa, laulan tässä kaikki mitä suinkin jaksan muistaa. Pullot kantoi Rangelli, ryypyt jakoi Tanneri, Mannerheimin ryti sekä Valdeeni. Tänsä kansa oikein lohdutella voi, on perunatkin mätiä, kun kaunis aatu toi.
mistä saadaan makkaroita, leipää sekä rusinoita, sian lihaa meijeroita, totta tosiaan. Taivaan manna yksin tässä nyt voi auttaa, muuten vinkuu kevät tuuli peräsuolen kautta. Noinpa huokas rangeli, siihen yhtyi Tanneri, Mannerheimin rytti sekä Valteeni. Kansanhuolto meitä kyllä koettaa lohduttaa, ei esivallan sapelia passaa ruostuttaa. Onhan meillä maitokortit, korvikkeita monet sortit, Ruotsi hoitaa pikkulortit, totta tosiaan. Polsu kyllä aunuksessa, siitä pitää huolen, että liiat syömärit ne täältä pian kuolee. Näin se kuistas rangeli, päätä nyökkäs Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeni. Lehmät sekä kansa voidaan lypsää ehdyksiin, sellainenkin tyhmyys saattaa tulla tehdyksi. Kas silloin auttaa selluloosa, romut, lumput, peltitoosa, kansa uskoo voittohonsa, totta tosiaan. Humpi, humpuukin on kansan paras tohtori ja poppa, herran armo piisaa, vaikka lopussa on soppa. Silmä iski rannu, tyypyn otti Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Kosvannin teko hampaat täytyy romuttaa, kun uskonto ja isänmaakin siihen hoputtaa. Riipis hiljan alusvaatteet, mustat niin kuin rosvonaatteet, isänmaalle lipuksaatte, totta tosiaan. Sylvi Kyllikiltä saimme lahjaks suuren liivit, norisathan ne kyllä ovat, mutta melko fiinit. Näin se nauroi rangeli, iloon yhtyi Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Ja kylän miehet, otetaanpas naukku. Uusi väliin jahvetti, se herrain pikku haukku. Kun poliisi on portilla ja viinakulta kortilla, niin asiat on sortilla taas, totta tosiaan. Mut Mannerheimi murjottaa ja puukkuansa koittaa. Mikä piru siinä on, kun poliisi aina voittaa? Sitä itki rangeli, lammas silmä Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Pirttiviljelystä täytyy alkaa harjoittaa, suuri isänmaamme kakaroilla kansoittaa. Kun polsu tappaa entiset, nää muttoset ja lempiset, et tuuli vain vie palaset, totta tosiaan. Ruotsi kyllä lasten kanssa kapaloi ja häärää, kunhan meitä tehdään niitä tarpaajalle määrä. Näin se haastoi rangeli, ryypyn kaasi Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Kansa saatais käsittämään uusi aate tää, niin kyllä kelpais meidän silloin täällä köllöttää. Lulla kiikkuis aina vaan, kun kansa panis parastaan ja herrat saisi varastaa, totta tosiaan. Jonkun vuoden päästä meillä ois orjalauma suuri, meille voisi häämöittää jo paratiisin muuri. Kädet risti rangeli, kieltä lipoi Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Yli puolen väliin. Mut kansa vaatii rauhaa sekä voita makkaraa. Ei muuten pirttiviljelystä voida harrastaa. Milläs värkkää kakaroita, ellei saada perunoita. Pelkkä innostus ei auta, totta tosiaan. Aunuksessa harjoistamme parret yhä murtuu, leskein öljyvahat täällä kotona jo turtuu. Näin se huokas rangeli, silmäns pyyhki Tanneri, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni. Karjalassa miehiemme liikaa lakoaa, polsu heidät vehitellen kaikki tuhoaa. Mistä saadaan tykin ruokaa, Mannerheimi yhä huokaa, apua oi Aanof tuokaa, totta tosiaan. Ei punikkien kanssa auta suutansa soittaa, paras ensin miettiä ja sitten vasta koittaa. Näin se tuumi Tanneri, siihen yhtyi rangeli, Mannerheimi, Ryti sekä Valdeeni.
Sinä lempi Pietarissa tsaarin likkoja, en tarvinnut me silloin näitä härmotikkoja. Mut nyt ei tipat enää autta, loppu tulee jumalautta, sielu karka pärän kautta, totta tosiaan. Noin se itki Mannerheimin marsalkka ja tappi, kenttä piispa Björklundi jo housuihinsa kakki. Ryypyn otti rangeli, lammas silmä tanneri, Mannerheimin ryti sekä Valdeni. Vaikka aivot pehmeneet ois aivan liiskaksi, kuitenkin voi silti päästä kenttäpiispaksi. Silloin voi jos hyvin tuuraa, pirun elkeen esiin luuraa, kyllä mamma housut kuuraa, totta tosiaan. Noinpa sannas Björklundi tuo herran pieni taimi, vaipui sitten tylsyyteen ja tuijotti kuin kaini. Silmää iski rangeli, salaa nauroi tanneli, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Minut heyty piste vissi puukka tuppihin, muuten iske polu se viiki minun uppihin. Noin se lausui Mannerheimi hylkiö ja suuri kelmi, Lahtar Suomen paras helmi, totta tosiaan. Karjalassa piti koittaa uusi huomi, mut kaikki hyve Lahti poikka niittee tuoni. Sitä kiros rangeli, lammas silmä tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Tulevaisuus synkkä on, en valoa mä nään. Housu vaaralta itkin viettää korsu elämää. Ensin tuli voiton huume, sitten saatiin pilkku kuume. Kura pääsi housu humme, totta tosiaan. Jos Adolf Rauhan kalsongeista ratkee kaulus, niin meiltä menee Viipuri, Karjala ja Aunus. Sitä kiros rangeli, lammas silmä tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Ennen muinoin punikit oli ilman pyssyä, niin helppo oli silloin tehdä heistä sylttyä. Mut nyt on heillä lentokoneet, tankit, kiväärit ja tokeet, saamme vielä kovat kokeet, totta tosiaan. Kun Antikaisen julmettukin elää yhä vielä, äikiä ja kuusinenkin, kaikki ovat tiellä. Sitä kiros rangeli, lammas silmä tanne, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Lähestyä loppuratkaisua. Ei polsu ole Aunuksessa kunnon rippilaps. Vie yksi polsu mennessänsä lahtareita kaksi. Ja sehän onkin pahaniksi syntynyt kun punikiksi. Onkin meidän tavaritsi, vot harasoo. Aivan turhan lahtarit ne Aunuksessa koittaa. Polsu tulee kuitenkin ja lopuks vielä voittaa. Matkan saapi rangeli, lammas silmä tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Pian Euroopassa säätää lakia, köyhän kansan onneksi ja muunkin takia. Silloin alkaa Suomen maasta kommunismin luutalaasta, poies kaikki vanhan saastan, totta tosiaan. Kansan viha iskee silloin Mannerheimin sakkiin, paras ennen pakata jo tavaransa pakkiin. Piru kaappaa rangelin ja lammas silmä tannerin, Mannerheimin rytin sekä Valdeni. Jatkamme ilmeisesti sitten 10 runoilijan jälkeen vielä. Näin tehdään. Onko tämä nyt kapinalaulu vai pilkkalaulu? Tämä oli pilkkalaulu. Odotatko sinä Marja-Leenalta arviota? Tämä ei ollut mun tekemä. Eli pidämme nyt tauon, kokoonnumme tänne, kello on nyt, kokoonnumme tänne 21. Ja valmistaa, nyt meillä on vuorossa runo nimeltä Kansan edustajille, ei maata rakkaampaa, ja sen tulee esittämään meille Pirjo Kotamäki, ole hyvä. Kokeilen tätä ääntä. Tämä esittäminen on vähän vaikeampaa. Tuleeko tästä? Kyllä siitä tulee. Nostetaan tämä muuten näin. Ja tehdään näin. Ja näin.
Lähemmä. Kansanedustajille ei maata rakkaampaa. Paratiisi on kiiltävässä salkussa ja numerokoodi kadonnut tuuleen. Kärnekettu porisee torilla. Edustaja hymyilee luottavaisesti katsoen taivaanrantaan ja tulevaisuuteen. Sinun silmiisi, jossa aikakello kiitää, loistaa tähdet yö. Paalivirsi alkaa, ikuinen marssi ja työ. Kulkue liikkuu vaivaisesti, tai rinta rinnan upeasti. Kun juna saapuu, ovat raiteet valmiit. Nukkua ja rukoilla. Ora et labora. Työskennellä hartaasti, etaseen vajoamaan saakka, josta sinut löydetään. Alas kellahtaneena, pudonneena kuin sonni vasikka. Kerittynä kuin hevonen, suittuna kuin lammas. Vajonnut mikä vajonnut, kyydistä pudonnut. Omaan itsensä saannut. Aika kyydytykseen ja lapsuuteen. Hän muisteli kerran, kun ei muistanut enää kotiovea ja avainta oveensa, eikä taloa, ei kukkulaa. Oletko kirjoittanut paljon? Olen. Olet, joo. Oletko aikaisemmin ollut arvioitavana? No en tällä tavalla suoraan. Jännittääkö? Kyllä. Aina. Okei. Okay. Odotetaan, mitä Marja-Leena sanoo. Enemmän kai nyt jännittää esiintyä. Kun mun nyt muutama lause. Joo, esiintyminen. Niin, esiintyminen. Joo, se jännittää kyllä. Niin, no mun mielestä tää on ihan vaikuttava runo. Kun ihmisen osasta tässä ajassa, kun kaikki toivo on mennyttä. Että tää runohan avaa aika lohduttoman maiseman, mutta se jää kyllä mieleen. Ja ilmeisesti se kapina pälyilee jossakin täällä sanojen takana, mutta kyllä se on siellä siis näkymättömissä, mutta kyllä se on mukana, eikö niin? Se on siellä mukana. Sitä mä ajattelin, että ei se kovin kapinallinen sillä tavalla ole, ei. Runo, että ei ole ehkä tarpeeksi suoraa kapinaa. Ei sen tarvitsekaan olla, koska siis kyllä se on täällä näkymättömissä. Ja vaikuttaa, että kyllä tästä näkee, että olet kirjoittanut, et ensimmäistä kertaa kirjoittanut noin. Mä olen harrastanut flamenkoa ja flamenko-ihmiset aina sanoo, että elämä ilman flamenkoa on tyhjää, että se ei ole mitään. Mutta mä sanoisin, että elämä ilman kirjoittamista olisi aika tyhjää. Kyllä se jotain olisi silloinkin, mutta siis, että, niin, että kirjoittakaa kaikki. Kirjoittakaa, nekin, jotka ei enää flamenkoa jaksa tanssia, niin kirjoittamisen. Kiitos hienosta sanoista ja taputus nyt vielä sinne. Sitten meillä on vuorossa, on meillä toinenkin. Kapina-niminen runo, Herra Kapina. Sen tulee esittämään Juha Laritta. Tervetuloa. Kiitoksia pohjasta ja hyvää nenäpäivää kaikille. Kuuluuko? Ei kuulu, nyt kuuluu. Okay. Herra Kapina. Herra Kapina asuu takapihalla keskimmäisessä biojäteastiassa ja haisee tai oikeammin tuoksuu puhtaalle luonnolle. Kapina voisi asua sillan alla perimmäisten kysymysten nurkkauksessa ja viheltää ohikulkijoille, että ei teidän melunne minua saa nukkumaan, siis vähemmän kuin 10 tuntia viikossa. Herra Kapinalla on nuha. Ja siksi myös molemmat korvat ovat hieman lukossa, mutta myös siksi, että räjäytystyömaa sijaitsee kivenheiton tai granaatin kantaman päässä. Pää on kipeä sanomalehtien lukemisesta lehtisalissa. Kirjoittaa, piirtää ja lukea herra Kapina osaa onnellisen suomalaisen äänettömällä tyylillä. Lehtisalissa intoutuu puhumaan toisinaan hieman pehmoisia poliittisia ajatuksia.
Herra vahtimestari tarjoaa juuri maalattua seinää. Herra kapina toteaa siihen, että kun poliitikon julkinen puhe on hämärää ja mahdotonta tulkita yhdellä tavalla, on se onnistunut taiteelliselta arvoltaan hienosti, mutta on käyttötavarana painettua hylypölyä, joka on tuotettu korkealla palkkatasolla. Ja herra kapina jatkaa herra vahtimestarin ollessa toimelias. Tuollaisen puheen tai julkilausuman kuultuaan saattaa käydä oikeasti niin, että joku kuolee nauruunsa. Mutta kuuluuko se sitten julkisen terveydenhuollon piikkiin? Marja-Leena ollut tuolla rukkauksissa, niin kuuntelemme, mitä sieltä. Mä pidän omaperäisestä ironiasta ja sitähän tämä runo sisältää. Mä oon arvellut, että tekijä on ilmeisesti ollut jo pitkään sisällä runoudessa ja sillä tavalla harjaantunut. Et kirjoittaa tasokkaasti. Ja mulla on tässä vaan sitten tämmöinen lause, että jatkakoonhan tällä tiellä. Eli tämmöisen niin kuin ironisen yhteiskunnallisen runouden saralla, sitä on hirveän vähän. Sitä on aika vähän. Ja siis kun te nyt ajattelette, kuka tämä herra kapina on ja hänet on, niin kuin, on siinä nostettu runon sankariksi, niin onhan se niin kuin melkoinen temppu. Joo, tämä oli kiva. Niin kun mä en ole aikaisemmin kapina-aihetta, siis niin kuin silleen ajatellut, että se on kapinaa, mitä mä kirjoitan, mutta nyt kun tuli tällainen kilpailu sitten tai tämmöinen osallistuminen, niin oli ihan mukava lähettää. Kyllä mä nyt kirjoitan joka päivä ja tiedän, että säännöllistähän tämä on. 247. Työn ohella ja hyvä. Perheen ohella. Niin, hyvä. Tämä nyt on kapina, joita otetaan juuri tällainen se runon sankariksi. Et mä ihan nautin kyllä, kun mä luin tämän. Kiitos sinulle, me nautimme kaikki. Lavalle toisen miehen. Ajan ilmiöstä lausumaan Armas Merisalmen. Tervetuloa. Jaha. Onko täällä joku, joka on nähnyt Armas Merisalmen menevän tupakalle tai ei ole? Sitten meillä on jaa, haluaako Marja-Leena pysähtyä kuitenkin tähän Armas Merisalmeen? No, jos hän tulee vielä, niin sitten voidaan siirtyä jo seuraavaan. Joo, selvä. No sitten, runo Maatuska, esittäjänä Karoliina Mäkinen. Kuuluuko? Joo. Hyvä. Eli runon nimi on tosiaan Maatuska. Jos olisin saanut valita, olisin kaikesta huolimatta halunnut syntyä naiseksi. Käärittynä kuplamuoviin, yksinkertaisesti särkyvää. Kaikki katsoo, mutta kukaan ei tahdo nähdä. Virheitäni, hopeaista vettä. Sieluni vilinää erehtyväistä. Lilja harsolla minut peittäkää. Käytön jälkeen kierrätykseen heittäkää. Nainen naisesta tullut, Maatuska. On ihanaa olla ihmiskaupan, pimeällä pelätä. On oikeus minut selättää vain koska olen. Annan ajatuksen sahautua tylpäksi. Olen paju huojuvainen. Vahvan käden alla taipuvainen, riippuvainen. Olemme laitumella, porolauma, horolauma. Tarha aitauksessa korvaleima, luonnonvoima valjastettu. Ariel, pieni vedenneito, hevonen. Kirjoittajan käsiala muuttuu lukijan näkökyvyn mukaan. Olet nainen kyntöpelto, mustapelto. Mullallinen natikoita, teethän mukuloita. Sinun kohtusi ei ole sinun.
sinä olet minun lohtuni, ja minun on sinun kohtusi. Naiseus natiseva, kylkiluusta kurottuva. Rintava on rubiini, raskas on kantaa. Omaisuutta jaettavaa, tulen hulluksi, jos joudun olemaan. Hyvin vähän. Hyvin vähän. Joo, mitä tuntui esiintyä? Jännittää. Okei. Ja nyt kuulemme, mitä Marja-Leena. Hyvin meni esiintyminen. Mutta tämä on ihan oivallinen esimerkki naisen kapinarunoudesta. Että tässä tekijä asettuu hyvin kiihkeä vastarintaa, kun naiseutta nöyryytetään, häväistään, pidetään käyttötavarana. Ja tässähän on tuota hyvin rikasta sanankäyttöä, ihan luontaista rytmiä ja poljentoa. Et sulla taitaa olla luontaista tämä rytmitaju. Mähän olen tämmöinen, niin kuin, joka tykkään poljennosta ja rytmistä, ja se on tullut ehkä sen venäläisen suuren runouden kääntämisestä. Se on ilmeisesti tullut mulle, että mä tykkään. Mun mielestä kannattaa jatkaa. Jos haluat saada, niin kun, jos tunnet tarvetta saada oikein sellaista kovaa ammattilaisia arviointia, ja sitten pitää vaan rohkeasti mennä kysymään, että ainesta on sinussa kyllä. Täällä on ylipäätänsä, mä olen hirveän jotenkin iloinen näistä monista runoista, että täällä on näin, että täällä on tasoa. Jatka. Kiitos sinulle, että tulit. Ja sitten... Jaha, meillä on vuorostaa se rap. Köyhän rap, Eero Niemelä, ole hyvä. Köyhän rap. Toiset meistä äänestää ja toiset vain nukkuu. Osa vielä humalassa oksennukseen hukkuu. Johtajat kun kansanrahat sijoituksiin mätti, tappioiden tultua ne pankkitukiin kätki. Kun köyhänä syntyy, niin köyhänä kuolee, petturit ne herrojen persettä nuolee. Hallitus on poistamassa meiltä loman rahan, kasvattaisi herrat niillä suuren möhömahan. Ja vielä niillä tähtäimessä sunnuntaityökorvaus, kai itse tekee viikonlopun, no se on väärä arvaus. Kun köyhänä syntyy, niin köyhänä kuolee, petturit ne herrojen persettä nuolee. Asunnostaan köyhä maksaa liian kalliin hinnan, sitten joutuu myymään ja menee melkein ilman. Viimeistään kun viedään meiltä asumistuki, telttaan pitää muuttaa ja mukaan penti muki. Kun köyhänä syntyy, niin köyhänä kuolee, petturit ne herrojen persettä nuolee. Olisi kai palkattava ne tupamarosissit, silloin aika Sipilälle housun tulla pissit. Mutta auttaisiko enää sekään Kalasnikov usko, tulisiko sen seurauksena onnen aamurusko? Turhaa on elää, turhaa on kuolla. Turhaa on herrojen persettä nuolla. Kiitos. Vuorostaa vähän vihainen. Lepponen. Joo, tätäkin tehdessä. Niin, siis mä kun luin tän ja mä oon vissiin niin paljon sitten nuorten tätä räppiä kuullut, että mä oon kirjoittanut, että vaikuttaa nuoren ihmisen ronskilta kapina räppärä. Ja niin kuin sellaisia tekstejähän nyt ei ole liikaa, että pitää mennä rohkeasti vaan esiintymislavoille räppäämään, että se menee ihan täydestä räppäämään. Nämähän nousee niin kuin eloon vasta sitten, kun ne esitetään, ja sitä musiikkia on siellä takana, ja ihminen liikkuu sen tahdin mukana. Tämähän on mulle kauhean kiva yllätys, että niin kuin, mänhän polviikin harrastaa räppiä. Hieno juttu, että tällaista tulee esiintymään vaan. Sitten minulla on täällä Helena, hän
kysymysmerkillä pääseekö viime vuonna tullut sähköposti. Onko täällä Helena Lummista paikalla? Ei. Haluaako Marja-Leena Helena Lummisen asunnosta? Niitä. Tämä on tämmöinen niin kuin laulu itse asiassa, että saras sävel. Että voinhan mä tämän lukea, että tämä nyt ei ole niin pitkä. Vanhat naiset karatkaa valkoisista vankiloista, missä lempeät vartijat hymyillen tarjoavat unohduksen pillereitä. Niin kuin Papillon ja Jalutsin kiipesivät yli muurin, niin paetkaatte kahleitanne sillä mikä on teidän rikoksenne. Tai kuolkaa niin kuin korskat miehet tummin viini huuruihin juuri ennen unohdusta lopullista hylkäämistä. Ovella ne robotit jo kolkuttavat, kylmin käsin steriilisti pesevät ja pukevat nimettömät potilaat, kunnes ovat täysin värittömät, hajuttomat ja mauttomat kuin häkä. Nouskaa siiville ne niin kuin kotkat, sillä jossain yhä on se alkeellinen maa, missä vanha viisaus on vielä voimissaan, vanhat naiset karatkaa. Tämä nyt on aika mainio juttu. Tämä aivan hurmaava. Mainio idea siis tässä. Pitäisi vaan saada jotain säästystä ja vähän niin kuin, tätä voisi vähän niin kuin sitten muokata niin kuin, enemmän lauluksi. Joo. Ja nimikin on karkauslaulu. Joo. Menimme keskiviikkona nämä kahdestaan läpi nämä runot ja mä muistan, että tämän kohdallakin me pysähdyimme keskustelemaan vähän enempi. Meillä oli semmoinen mukava päivä, ainakin minulle, koska mä sain keskustella hänen kanssaan ja hän suhtautui minuun kuin tasavertaiseen. Sitten meillä on Uudenmaan kirjoittajien jäsen Tarja Okkonen. Ja hänen runonsa nimi on Häpeäminen. Tervetuloa. Häpeäminen. Naisen kuuluu hävetä, erityisesti sitä, että hänen hiuksensa harvenevat iän myötä. Naisen tulee tutkia päivittäin peilin edessä hiustensa alta kuultavaa päänahkaa, vaihtaa jakauksen paikkaa, vaihtaa kampausta, itkeä, hävetä lisää, itkeä lisää, menettää tunnettaan naiseudestaan hius hiukselta, kun kruunu murenee tyynyliinalle olkapäille, jää kiinni kampaan, huuhtoutuu viemäriin. Naisen tulee yrittää peittää vanhenemisensa merkit. Tärkeintä on, että hän tuntee epätoivoa. Ostaa tuotteita, kiristää, kohottaa, täyttää, tukee, muovaa, muovittaa. Väittää julkisesti, ikä ei tunnu missään. Olen kisu, puuma, puumempi, puumin, kuumin. Kyllä ikä tuntuu. Ja ne hiukset. Vedän kaljuksi, jos alan muistuttaa liikaa juisea. Silmäni näyttävät pienemmiltä nykyään. Pääkallo imaissut ne sisäänsä. Valmistelee hetkeä, kun silmämunani häviävät kokonaan. Mustat silmän aluset maalaavat tummat puolikuut. Teostavat kasvojeni pääkallomaista vaikutelmaa. Näytän jo kuolleelta, jos olen totinen. Lisäksi minulta on vedetty hammas alarivistä. Kolo näkyy, jos nauraisin estottomasti. En uskalla. Naisen kuuluu hävetä erityisesti sitä, että hänen hampaansa harvenevat iän myötä. Voisin todeta jo tässä vaiheessa, että oli se hyvä onni, että me keksimme näille Stadin kirjallisuuspäiville tämän kapinarunojen etsinnän. Ootko sä kapinallinen? Olen kapinallinen ja just mietin silloin, että haluan osallistua tähän. Ja aiheita olisi ollut tosi paljon, mutta se on jännä se, että vaikka olisi paljon kapinoitavaa, niin mistä se tulee sitten se runo, niin se on niinku toinen juttu. Että tästä tämä tuli aiheesta. Okei. No ensi vuonna uudelleen tulee sitten, koska näyttää siltä, että ehkä vähän eri muodossa ja näin, mutta ensi vuonna sitten palaamme asiaan. Nyt kuunnellaan Marja-Leena. No, hyvä.
palaute. Tämähän on itse asiassa aika veikeä tämä teksti, mutta siis veikeydessä on hyvin vakava. Ja tuota, kun vanhaa naista yritetään ahtaa tämmöiseen uuteen nuorekkaaseen säkenöivään pakkaukseen. Se sana, jota me erityisesti inhoan, niin kuin sanoinkin Jussi Särkelälle, kun me luettiin, on tuo puuma. Tässä huumoria ja ironiaa käytetään mun mielestä erittäin taitavasti ja siten, että se runon humani sanoma tulee sieltä. Että siellähän on se humani sanoma, että ihmisen on oikeus vanhentua ilman häpeää. Että tykkäsin tästä runosta kovasti. Kiva. Ja olin tästä iloinen. Kiva. Hieno juttu. Tuntuuko hyvältä? Kyllä. Miten tämä kuumasana, niin aiotko käyttää vielä? Kyllä, mä inhoan itse myös kuumasanaa. Okei, tämä oli jännä juttu, nimittäin me pysähdymme tähän puumaan ihan useiksi minuuteiksi. Joo. Minusta alkoi tuntua, että näytänkö minä Madeleina silmistä jotenkin puumalta? Ei, kun se käytetään tietyssä tarkoituksessa, ei miehistä. Okei, kiitos. Parjan jälkeen meillä on Miksi te kielot, eli tämä taitaa olla semmoinen nimi, joka on vaan runon alusta, minä itse ottanut tähän. Ja Jesse Pasanen, tervetuloa. Ei voi olla totta, että Jesse on täällä. Se on harmillista. Se on todella nyt oli harmillinen juttu. Haluatko sinä jotain? No mä sanon vaan tässä, että tässä Jesse Pasasen runossa niin kuin kapinoidaan kieltojen yhteiskuntaa ja tämmöistä ulkopuolelta suunnattua ihmisen typistämistä vastaan. Ja se on hyvin tehokkaasti kirjoitettu teksti tästä ikuisesta kuolemattomasta aiheesta, eli siitä kun ihmiseltä viedään tuo suloinen sananvapaus. Tämä on ikävä, kun ei Jesse nyt ollut täällä. Joo. Lukemassa ehkä sitten myöhemmin. Joo, aivan. Minustakin se on tekstinä semmoinen, että sitä tehdään vähän kiusaa, jos sen joku toinen lukee. Joo. Okei, näin nyt vaan kävi. No, sitten meillä taitaa olla paikalla kilttityttö, kun on kiltin tytön kapina. Ja hän on varmaan silloin myöskin paikalla, koska on kilttityttö, eli Päivikki Puontti. Tervetuloa. Kaikille kuuluuko? Kuuluu, no hyvä. Eli esitän tässä nyt seuraavaksi kiltin tytön kapinan. Aamulla se herää uuteen päivään. Päivät valvoo, iltaa kohden uneen vaipuu. Näkee unia, elämä on yhtä kuvia. Öisin itkee yksin itselleen ja miettii rumia. Kiltin tytön kapina on pyyhkiä kyyneleet iltaisin, kun kukaan ei huomaa. Silloin voi vaikka huutaa ja olla kuulematta. Ristiä kätensä, kun kukaan ei näe. Toivoo jotakin Jumalalta. Kiltti tyttö valitsee vääriä miehiä. Jokainen voi kai olla se oikea. Kiltin tytön kapina on unelmoida elämästä sellaisesta, ja vain salaa hän on riatas. Ja kiltti tyttö, se rakastaa kaikkea, etsien ongelmia. Se tyttö kapinoi muuhun, kun ei pysty. Hänellä on valoa silmissä ja se valo sammuu jok ikinen ilta ja syttyy jok ikinen aamu odottaen. Vain vaaleanpunainen tukka hulmua tuulessa. Se ei irtoa sitten millään, niin kuin ei mitään muutakaan. Kiltille tytölle on hyvä kertoa salaisuuksia ja ne salaisuudet on tehty kerrottaviksi. Se on tyttö, joka marssii kadulla hyvän asian puolesta. Älkää viekö ihmisiltä oikeuksia. Se sytyttää tupakan, jotta kaikki varmasti näkisivät. Ottaa savua keuhkoihin, hänen ensimmäinen tupakkansa. Joskus hän toivoo niin paljon, ja vain tuuli korvissa humisee. Kirjoitatko sinä paljon? Tosi paljon kirjoitan kyllä. Olen kirjoittanut 15-vuotiaat asti. Okei. Mistä päin sä olet? Haminasta. Haminasta. Mä muistelen, että sä tulit jostakin vähän edempää. Kuunnellaanko mitä Madeleina? Joo, kyllä vaan.
Niin, tämä on runo Kirtistytöstä, joka niin kuin joutuu jatkuvasti ongelmiin. Tästäkin puhuttiin, tästä runosta. Mikä siinä onkin, että kiltityttö joutuu jatkuvasti ongelmiin? Että semmoiset ei-kiltitytöt ei niinkään. Mulla on tämmöinen käsitys. Joo. Ja tässä tekstissä on tämmöistä raikkautta ja nuoruutta. Ja siis siinä on semmoista suoruutta, joka mua miellyttää. Ja mä suosittelisin, että kirjoittaja kiinnittäisi vielä enemmän huomiota kieleen ja ilmaisuun. Vähän niin kuin siihen rytmiin. Että ottaisi itselleen aikaa enemmän runoa kirjoittaessa, koska niin kuin kirjoittamiseen niin kuin tämmöiseen vähän tällaiseen isompaan kirjoittamiseen on selvästi taipumuksia. Joo. Mitä siellä Haminassa nyt olisi? Onko siellä mitään tämmöistä kurssia tai muuta? Käyn luovan kirjoituksen kurssia. Joo, no siellä. Ja sitten olen ollut Jamilan kansanopiston kirjoittaja Limoilla. Ahaa, no kyllähän se näkyy, että on oltu. Joo. Okei. Okay. Hyvä, että hyvää jatkoa vaan sulle. Joo, hyvää jatkoa ja kiitos kun tulit. Joo, kiitos. Niin. Sitten meillä on seuraavalla runolla mukava nimi, tykkäsimme tästä myöskin. Tyyne Moisiovaarasta kasvatti kummallisen muotoisen porkkan. Ja tämä tulee meidän lausumaan Iina Ruusa Pyykkönen. Tervetuloa. Moisiovaarasta kasvatti kummallisen muotoisen porkkana. Korpi Sanomat 21. marraskuuta 1985. Täällä, missä omenapuut, vaahtera ja tammi kasvavat kitumalla ja vaikeroiden, ihmisellä on vain yksi tavoite elämälleen. Ensinnäkin elää 15-18 vuoden kiertoa. Toiseksi saada lupa ajaa. Mopolla, skootterilla, päältä ajettavalla ruohonleikkurilla, mönkijällä tai Fergusonin kopittomalla traktorilla. Ja sitten vielä moottorikelkalla, kevarilla ja lopulta pellon reunaan ruostuneella Opelilla. Välimatka on muuten liian pitkä ihmiskontaktiin. Välimatka on muuten liian pitkä kirkolle baariin. Välimatka on muuten liian pitkä naapurin uutta klapikoneetta katsomaan. Täällä, missä kummallisen muotoinen porkkana ylittää uutiskynnyksen, ihmisen on omaksuttava vain yksi tärkeä opetus elämänsä aikana. Nimittäin, että samanlaisuus on hyvä ja monenlaisuus paha. Avaappa suusi ja kerro tarina ulkomaailmasta, niin aletaan muotoilla. Moottorisahalla, vesurilla, viikatteella, kairalla, viilalla ja hiekkapaperilla. Että ymmärtäisit olla hiljaa. Että odottaisit ajolupaa. Että hiljalleen hitsailisit ukin eskorttia kuntoon. Että lopulta jäisit väärään paikkaan istutetuksi, kitukasvuiseksi ja lopuksi. Uskaltaakohan tässä oikein kertoakaan? No viime aikoina minua on inspiroinut aika paljon hyvässä ja pahassa Kainuu. Okei. Mä voin sulle kertoa, että kun me tätä sun runoa luimme, niin me pohdiskelimme, että mä esimerkiksi esitin, että nyt me saadaan edes yksi mummo tänne mukaan. Mä oon vähän tämmönen pikku vanha. Kuunnellaan tämä Marja-Leena. Niin, en mä ollenkaan odottanut, että kyseessä on mummo, koska tämä on aika moderni, tämä moderni runo. Mutta mä ajattelin, että tämä on Pohjois-Karjalan vaaroilta, josta mun äitini suku on, että vähän tunnen. Mutta Kainuu kelpaa mulle hyvin. Niin. Eli moderni runo.
Ja mun mielestä hyvin tämmöinen niin kuin mainio aihe, että Moisiovaaran Tyyne tai kuka tahansa, joku muu siellä, on joutunut elämässään aivan väärään paikkaan ja hedelmättömään ympäristöön ja eikä pääse puhkeamaan siellä kukkaan. Niin kuin tässä sanotaan, että on istutettu väärään paikkaan ja jää tämmöiseksi kitukasvuiseksi jalopuuksi, joka on mainio ilmaisu, oikein niin kuin hyvä loppu. Ja tuota niin, itse asiassa tämähän on, tässä on kyse kapinasta niin kuin ulkopuolelle jäämistä vastaan. Ja aika hienovaraisesti niin kuin tällaisia kuvia käyttäen kuin tuota niin, traktorit ja moottorikelkat ja ruostunut Opel. Ja tämä muotoilu, kun tapahtuu sit moottorisahalla ja mesurilla, viikatteella ja kairalla, viilalla, hiekkapaperilla, ikään kuin ihmistä niin kuin näillä hirvittävyyksillä muokattaisiin, että se olisi hiljaa. Tämä on semmoinen runo, että hän kyllä palaa mielellään uudelleen. Että oletko niin kuin siellä harrastanut kirjoittamista? No, minä olen tämän kuplan puhkaissut jo 12 vuotta sitten. Että on se sieltä lähtöisin. Ilmari Kianon naapurissa. Niin. Naapurista. Joo. Mutta ehkä nykyään enemmän tuottelijaammin. Joo. Mä ajattelin, että tässä olisi niin kuin, tässä ihan selvästi niin kuin kirjoittajan laatu viittasi noveliinkin. Että voisi yrittää sitä. Miltä nyt tuntuu? Tässä on novelin aiheet koossa mainiosti. Mutta tämähän on runo, että runona ihan seisoo jaloillaan. Kannustaako sinua? Kyllä, oikein paljon. Kiitos. Kiitoksia. Jaha, sitten on selvästi, että ei pääse. On myöskin tullut sähköposti. Toinen pyyppinen Tarmo. Pääsee. Ja nyt otamme Mikko Perkola tuolla jo malttamattomana odottaa. Hänellä on taas joku ivamieli päällä. Näkyy tänne asti. Kuuntelemme häntä hetken, mutta ilman mitään taukoa, niin sitten jatkamme. Meillä on 1, 2, 3, 4, josta yksi tykitetään tänne kankaan. No joo, nyt tulee vähän vähemmän kakka- ja pissahuumoria. Itse olen hyvin vakavamielinen lauluntekijä ja 70-luvulla joskus kauan sitten siis tein ensimmäiset, miten sanois, ei ne ole protestilla, mä inhoan sana protestilaulu. Eikä ne ole missään tapauksessa kapinalauluja. Nämä on tämmöisiä kummallisia tarinoita. Jotkut on ihan tavallisia tarinoita. Otanpa tällaisen laulun, kun Kajaanista pohjoiseen. Tämä tein joskus 80-luvulla. Kävin Ristijärvi-nimisessä lävessä Kajaanista vähän ylöspäin. Ja se oli jonkun vaalien alla. Istuttiin saunassa Kajaanissa. Tämä kansanedustaja, mikä sen nimi oli? Kemppainen, joo. Sen kanssa. Se kertoi tämän tarinan Ristijärveltä. Laulun nimi on Kajaanista pohjoiseen.
Uusi kunnanjohtaja oli juuri saatu, vieläpä naapuripitäjästä ihan meken oma kylän poikia olihan. Ja siten siis taattu oli laatu, hänen kanssaan tuli kylän mies toinenkin, jota ei ollut nähty aiemmin. Siellä jossain kaukana korpien kätköissä Kajaanista pohjoiseen. Kunnanjohtaja kutsui miestä kuomakseen ja pyysi häntä tulemaan mukanaan kunnanhallituksen istuntoon seuraavaan. Ja mies näki hetken omakseen. Hartaina kuunneltiin sanoja liukkaita. Ois kulkaa aika tehdä saunan kiukaita. Täällä jossain kaukana korpien kätkössä Kajaanista pohjoiseen. Sillä niinhän se on. Tehän tiedätte, sen on joka työpaikka. Kullan arvoinen Kajaanista pohjoiseen. Ilomielin päätettiin sallia uuden yrittäjän asettua pitäjään, eikä tainnut kulua päivääkään, kun jo rakennettiin aaltopeltihallia. Kunta lainasi rahaa, osti koneetkin ja kaikki sujui vauhdilla kerrankin. Siellä jossain kaukana korpien kätkössä Kajaanista pohjoiseen. Niin tuli aika tehdas aukaista. Töihin otettiin miehiä 10. Koko joukko oli aidosti onnellinen, kun valmis oli ensimmäinen kiukaista. Se oli peräti uudenlaista tyyppiä, ja sen kunniaksi otettiin ryyppiä. Siellä jossain kaukana korpien kätkössä Kajaanista pohjoiseen. Sillä niinhän se on, tehän tiedätte, sen on joka työpaikka. Ryypyn arvoinen Kajaanista pohjoiseen. Merkkimiehiä kutsuttiin vieraaksi, pankkiherrasta kunnanjohtajaan ja palopäälliköstä rakennustarkastajaan, ja kukin sai kiukaan lahjaksi. Oli tehdas nyt yhteinen ylpeys, siksi hän vallitsi hilpeä veljeys. Siellä jossain kaukana korpien kätköistä Kajaanista pohjoiseen. Mutta sitten tuli uutinen tiedoksi palopäällikön saunan palosta. Eikä tehtämme mainetta jalosta, kun 3 muutakin saunaa meni poroksi. Syyn todettiin syynissä tiukassa, aina piilevän uudessa kiukassa. Siellä jossain kaukana korpien kätkössä Kajaanista pohjoiseen. Mutta niinhän se on, tehän tiedätte, sen on joka työpaikka aina parin saunan arvoinen. Kajaanista pohjoiseen. Ei yrittäjä ainakaan vetelehtinyt. Hän tehtaansa tuotannon äkkiä myi, ja ennen kuin tietoja välittyi, oli kun monetkin jo kaupata ehtinyt, niin aaltopelti halli vain jäljelle jäi, eikä miekosta kukaan nähty jälkeenpäin, siellä jossain kaukana korpien kätköissä Kajaanista pohjoiseen. No ihmiset on luotu huijattaviksi, eikä tämä rikos kuulu edes niihin suurimpiin, ja sitä paitsi kohdistui pääasiassa työttömiin. Joten tutkimatta jää myös, miksi kunnanjohtajan kotitalon navetasta voi yhä löytää 10 kiuasta siellä jossain kaukana korpien kätköissä Kajaanista pohjoiseen. Ja niinhän se on, ehkä arvaatte sen, miksi työpaikka on kullan arvoinen. Kajaanista pohjoiseen. Kajaanista pohjoiseen. No itse asiassa kyllä Helsingistä pohjoiseen. Miksi se olla? Tallinnasta pohjoiseen. Joo, sitten voisin ottaa tällaisen 70-luvulta peräisin olevan jutun, jota mä nyt olen jostakin syystä laulanut. Mun ei tarvitse tehdä oikeastaan uusia biisejä, pitkään aikaa enää tarvinnut tehdä kierrätä vanhoja. Kukaan ei koskaan kuullut näitä vanhoja, ja ihminen ei ole vieläkin oppinut tyhmitystään yhtään mitään. Minä luotan, että näin on myöskin jatkossa. Joo, tää laulu, Siemenet 70-luvulla. En nyt muista, kuka mahtoi olla työvoimaministerinä silloin. Joka tapauksessa hänen aikanaan ruvettiin järjestämään työllisyyskursseja, muun muassa sellaisia, joissa työttömät oppivat olemaan, suhtautumaan myönteisesti omaan työttömyyteensä. Tein tämmöisen laulun, jonka nimi on Kurssitetaan. Mä kerron jotain, kun taas tässä leimaa korttiin otellaan, et koskaan ole kuullut tai näin hurjaa tarinaa. Kauan sitten sain jo nimet koulun päästöt paperiin. Olin valmis, en vain enää muista mihin ammattiin. Mä tulin
kaupunkiin ja uskoin, että no tottuva varmaan töitä saa. Löytyi pari hantti hommaa, mutta ei koskaan jatkuvaa. Sitten tulin tänne toimistoon ja mulle sanottiin, nuori mies, teidät kurssitamme uusiin tehtäviin. Alta vuoden sitten opettelin hommat hitsarin, mutta alan duunit loppui, ei oota tarjottiin. No mitäs, uusi kurssi taas ja sitten kortistoon, rahat riitti juuri ranskikseen ja pitti komeroon. On se ihanaa, kun huolta pidetään, oppii kaiken herrain huomaan jättämään. Puolet jengistä on kursseilla ja puolet jonottaa. Kurssin jälkeen jonottajan kanssa paikkaa vaihdetaan. Monen kurssin jälkeen voit nyt tähdä lopputuloksen. Ei mulle vierasta voi olla mikään inhimillinen. Voit minuun luottaa, jos vain tarvitset tiskaajaa, etsit lapsenhoitajaa tai vaikka haudan kaivaja. Mä levysepän duunit teen ja vaikka timpurin hoidan, hommat papin, poliisin ja uimamaisterin. Ja jollei muihin töihin pääse ja kyllin odottaa, ne joskus vielä tämän kundin ministeriks kurssittaa. On se ihanaa, kun huolta pidetään, oppii kaiken herrain huomaan jättämään. Puolet jengistä on kursseilla ja puolet jonottaa. Kurssin jälkeen jonottajan kanssa paikkaa vaihdetaan. Hyvä kurssitoverin tässä juuri saatoin viime matkallaan, sillä kurssitodistuksia oli ollut kaappi pullollaan. Taas sinne kerran uutta todistusta vei ja hukkui paperiin, kasaa viikko pengottiin ennen kuin raato löydettiin. No on myös niitä, joita onnistaa ja duunipaikan saa, vanha koulukaveri, näin juuri kertoi riemuissaan. Se luki merkonomiksa, sai paikan suppariin, kun sen kilometrin pisti alle puolen minuutin. On se ihanaa, kun huolta pidetään, oppii kaiken herrain huomaan jättämään. Kurssipiho viimeinen nyt mua odottaa, siellä jengi opetetaan työttöminä olemaan. Siellä meidät opetetaan työttöminä. Vähän tuoreempi laulu, eli 90-luvun alusta. Herra, että siitäkin on yli 20 vuotta. Kaikesta kivasta alkaa olla yhä pitempi ja pitempiä. Mutta siis joo, tämä on siis Esko Ahon, Iiro Viinasen, Kirmuhallituksen aikoihin syntynyt laulu, jota mä olen pahemmin päivittämättä jaksanut laulaa edelleenkin. Laulun on Säästön hinta. Vaikka piittais säästäen, on meitä opetettu elämää säästäen. Työn ja elämän riemuista monia päästäen, säästyä sekin kun kultakello jakamatta jää. On kaikkea säästetty paitsi sanoja, kiristetty nyörejä, suljettu hanoja. Ja nyt ollaan kuin loppuun munineita kanoja. Hyötykäyttöön lihakin jo liian sitkeä. Mutta mitähän ne säästöt maksaa? Se näkee, joka elää jaksaa. Se ei paljon paina päätä päättäjän. Mutta sitäkin enemmän, sitä joka ei oppinut lakia viidakoon. Se lisää saa, jolla ennestään. Yle keisari sovitti uutta vuosia. Kokeiluja on jatkanut vuosia ja vuosia. Ylätä hiljaiset käen poikia suosia. Taas käen poikaa ei voi opettaa säästämään. Niiden säästöjen hintaa ei mitata rahassa. Ne on neulan jälkiä narkkarin nahassa. Ja halpaa viinaa syrjäytyneen mahassa. On vähän helpompaa, kun edes sekaisin saa päälle. Niin,
mitä hänen säästön maksaa. Se näkee, joka elää jaksaa. Se ei paljon paina päätä päättäjään. Mutta sitäkin enemmän, sitä joka ei oppi lakia viidakon. Se lisää saa, jolla ennestään jo on. On säästö ahdistunut katse, lapsen likaisen. On säästö ase, kädessä mielen vikaisen. Ja muisto kotiavustajan käynnin pikaisen. Ja taas vanhus vartoo viikkoa seuraavaa. Säästöä syntyy opettajan burnoutista. Ja kun ei hoideta kyllin toivotonta tautista. Ja säästöä syntyy istuessa elintautista. Kun nurkkaan ajetulta pääsi pinna vähän palamaan. Niin, mitä hänen säästöt maksaa? Se näkee, joka elää jaksaa. Se ei paljon paina päätä päättäjä. Mutta sitäkin enemmän. Sitä, joka ei oppinut lakia viidakon. Se lisää saa, jolla ennestään jo on. Se lisää saa, jolla ennestään jo on. Kiitoksia. Meillä on 6 runoa jäljellä, jotta 1 hypitetään tähän lakanalle. Vai mikä on oikea ilmaisu. Nyt meillä on vuorossa sivistynyt ihminen, taitaa olla tämän illan nuorin lausuja, eli Atte Rautanen. Ole hyvä. Kuuluuko? Sivistynyt ihminen, joka ei arvoa tunne. Vaalea mies, joka ei sotaa koe. Vaalea nainen, joka ei nälkää näe. Korostavat sivistystä nämä onnekkaat. Katto pään päällä on hyvä olla, jotta muiden hädältä sulkeutua voi. Paljon rahaa pitää olla. Apua pyytävä, hyvästi, moi. Sivistynyt ihminen karhukimpussaan etsii tietä, reittiä täältä pois. Kumpa jollain olisi paikka edes minulle. Sivistyneitä ihmisiä täältä pois. Kiitos. Mistä päin tulit? Tulen Porvoosta. Niin mä muistelen, että sä tulet, et ole ihan helsinkiläinen. No, miltä tuntuu? Jännittääkö kuunnella? Jännittikö lausua ja jännittääkö kuunnella Marja-Leenan palaute? Lausuminen ehdottomasti jännitti enemmän, että kurkkua kuivaa edelleen. Okei. Odotellaan. Siis tässä teksti ilmaisee, että onko tämä päällä ja kuuluuko tämä? Kuuluu nyt. Vähän huonosti. Onko se vähän? Kuuluuko nyt? Joo. Okei. Okay. Niin siis tekstihän ilmaisee, niin kuin mä arvasinkin, että on hyvin nuori ihminen. Ja tätä haluaa luoda oikeudenmukainen maailma. Et oletko ajatellut tässä tämmöistä sivistyksen pintakiiltoa ja sivistyneistön arkuutta tai tämmöistä eskapismia? Jotakuinkin tätä, että erityisesti nyt kun on maahanmuutto ollut iso puheenaihe, että samaan aikaan niin erityisesti kun puhutaan näistä muslimasta tulevista ihmisistä, niin, niin heistä sitten aina on ennakkoluuloja siitä, että voi heitä kutsua sivistyneiksi oman pelkästään heidän uskontonsa vuoksi. Joo. Tässä on mun mielestä erittäin hyvä tämä teema, mutta mun mielestä tämä runoilmaisu kaipaisi kyllä vielä niin kuin kovasti työstämistä. Että onko sulla siellä Porvoossa mitään tämmöistä mahdollisuutta jo? Aino, mä itse opiskelen kirjallisuutta tuolla Laajasalossa. Joo, että tämä on itse asiassa yksi ensimmäisestä runoista, mitä olen kirjoittanut. Ahaa, no, mutta
Et se ei sua nyt ikä tosiaan vielä paina. Niin jos sä voisit tätä teemaa vielä enemmän selkeyttää. Tämä on mun mielestä ikään kuin semmoinen ensimmäinen versio. Onko tämä ensimmäinen versio? Kyllä itse asiassa on. Niin, joo, niin selkeyttäisit vähän, että se tulisi selkeämmin. Myös silloin se asia tulee siis selkeästi ilmastua, niin se tulee ihan paljon voimakkaammin esiin. Että mä vähän arvelin, että tämä on tämmöistä että sä oot aloittanut kirjoittamisen. Mutta sitten ei voi muuta sanoa kuin, että jatkaa. Jatka toki. Ja tässä tulisi ihan erittäin hyvä runo monella tapaa, että jos sä maltat työstää tätä vielä. Valitettavasti mulle ei ole nyt sellaista mahdollisuutta, että mun kanssa voisi alkaa tätä työstämään, mutta mä toivon, että sä sieltä Porvoossa löydät, tai jos sä oot nyt Helsingissä, niin ihmisiä, joiden kanssa keskustella runoudesta. Koska niin kuin tässähän tämä teema niin kuin saataisiin sillä lailla väkevämmin esille, koska se on hirveän tärkeä. Se on nyt tärkeä asia tällä hetkellä. Miltä tämä nyt tuntui, tämä mun lausuntoni? No, erittäin asiantuntevalta ja hyvä tässä tarpeelliselta. Joo. Mua ihan kiinnostaisi tässä tämän kanssa voida tekee töitä, mutta mulla ei nyt ole valitettavasti mahdollisuuksia. Kiitos tästä. Tämä on kiva, että tämmöiset teemat on nuorilla ihmisillä esillä tällä hetkellä. Noin. Kiitämme Atte Rauha. Ja sitten meillä on vuorossa runo nimeltään Varokaa narria, Harri Roussi. Ole hyvä. Kosti Syrjäinen sanoi sen ensimmäisestä versiosta Varokaa harria. Harria, mutta mulla on kuitenkin juisen suojus. Yritin opetella sen ulkoa. Mitä ennakkokommentteja ensin tuolla haluaisi? Lähemmäs mikkiä edelleen. Koska kukaan ei sitä kuitenkaan ymmärrä. Mutta nimi on Varokaa narria. Voi hyvät ihmiset, älkää tempoko temppuilijan mukaan Sosieteetin karnevaaliin. Hymyni kouraisee vatsaa. Kausta tämän narrin. Liiteri, maraja, lauko, pakkuja. Lemu saa teidät tiiraamaan toisin kylmin, syyttävin, silmäyksin. Anteeksi, mutta nyt kirpoan tästä paraatista. On aika tuulettua sukia vieras kapi ja väiveet pois sisuksistaan. Ajaisin tätä kysyntää. Tämä on nyt tässä joukossa ainoa runo, joka kokeilee vähän tämmöistä kieltä ja kielikieltä. Tässä vähän pelaillaan kielellä. On aika tuulettua. Mulla lukee näitä sukia vieras kapi väiveineen sisuksista. Mieluummin vieras kapi ja väiveet. Aha, kapi ja väiveet. Niin. Niin kun se lukee, niin sieltä joku mukaan. Se on sieltä, että mikä tämmöinen tulee sinne. Mutta mä kuitenkin tämän version otin, mikä mä oon kirjoittanut. Joo, no tämähän on kai hauska ja piristävä teksti. Että onko se niinku tämmöistä kielipeliä harrastanut? Ei. Kyllä, koska narri on se kaikkein ylin, niin kuin se on ollut. Ollut Sipilä, kun pitäisi olla narri. Ai. Niin kuin vanhoilla kuninkailla. Okei. Okay. Sehän vetää koko systeemi. No sitten sellaiseksi sä ilmeisesti sovit, koska sä osaat esiintyä. Jos Sipilä haluaisi musta. Joo. Kiitoksia. Harri on. Ja sitten meillä on helsinkiläinen iltapäivä ruuhka ja sen esittää Riku Räihä.
hyvin monet runot on parhaimmillaan lauluiksi sävellettyinä. Ja tämäkin niin kuin dialogina olisi paljon parempi kuin yksinään esitettynä, mutta nyt mulla ei ole juuri mahdollisuutta soljuvaan dialogiin, niin mä esitän tämän itse. Seitsemän, kahdeksan ja yhdeksän, kun kello lyö, niin alkaa työ. Kuljen kotoa työpaikalle liikennettä automatisoituneesti väistellen. Ajatukseni ovat työasioissa. Aamuruuhkaa toisinaan en edes huomaa. Kello 16 työ on loppu. On aikaa havainnoida iltapäivän kiire ja hoppu. Ihmiset syöksyvät työstä kotiin kuin kuulat konekiväärin piipusta. Intoa ja motivaatiota ei heiltä ainakaan tällä hetkellä puutu. Kaupungin keskustan poistumisväylät ruuhkautuvat yksityisautoista. Masa ja Allu kiirehtii Hakaniemestä Espalle saakka. Kirjojen ystävälle on uutuuskirja tulvasta tullut sietämätön henkinen taakka. Akateemisen kirjakaupan näyteikkunan ääressä nähdessään uutuuskirjojen valtavan määrän, hän menettää järkensä. Hän oli kuvitellut itse voivansa lukea ne kaikki. Ihmisvirta kuljettaa hänet pois. Erottajan kulmassa kirkuu Ilta-Sanomien juliste suuri, että jonkun vanha TV on räjähtänyt rikki ja tulipalon sytyttänyt juuri. Kirjailija työhuoneessaan kumartuu lähdeaineistonsa ylle. Kirjoittaakseen aiheesta, onko Helsinki liikenteellisesti hyvin suunniteltu kaupunki. Ja syrjäisen asumalähiön puistikossa pitkäaikaisesti työtön perheensä raapustaa muistiinpanolehtiänsä naivin runon. Lapset lammikoissa kahlaa. Voi kun puissa riittäisi mahlaa. Kohta alkaa kauhea hoppu, varmalla ihan maailman loppu. Oletko sä esittänyt paljon runoja? Joo, siis tämä on mun mielestä lavarunoksi kaikkein sopivin mun kirjoittamista runoista, mutta siinä pitäisi olla dialogipartneri, että poika lausuu puolet ja tyttö toisen puolen, mutta nyt tällä hetkellä hänellä on esitys, kun hän on näyttelijä, niin ei pääse dialogisoimaan mun kanssa nyt. Oliko ajatus, että teitä tulee kaksi? Kyllä tiedettiin jo pitkän aikaa sitten, että eihän tänään pääse, joten mä esitän tämän nyt yksin. Okei, mä olisinpa ollut yllättynyt. Tervetullut olisi toki. Okei, ja sitten kuuntelemme mitä Marja-Leena. Tässä on helsinkiläisen arkipäivän kuvausta. Ja sitten, onko niin, että kun tässä on ajoittain näitä riimejä, että sä niin kuin pyrit siihen tuomaan elävyyttä. Kun välillä on riimejä ja sitten taas niitä ei ole, että onko tämä jotenkin sit siihen dialogiin kuuluva piirre? Niin siis Veijo Meri on sanonut, että jos haluaa kirjoittaa slangia tai puhekieltä kirjallisuuteen, niin vain osa siitä on näitä slangi- tai murresanoja ja pääosa on normaali yleiskieltä. Joo, en mä tarkoittanutkaan sitä, että sehän on tässä ihan kunnossa, mutta että niin kuin nämä riimit, loppusoinnut, että välillä on loppusointa ja välillä ei. Onko sillä joku tietty tarkoitus? Niin, että mun mielestä tuollaisen rap-musiikin ja runouden tarkoitus ei ole liikaa nokkeloida, vaan niin kuin sen pitäisi olla myös ymmärrettävää ja elämän todellisuutta oikealla tavalla kuvaavaa, vaikka olisi vähän liioittelevaakin. Joo. Hyvä. Hyvä juttu. Jatka. Annamme Mikulle taputukset ja hyvä. Hän jatkaa, vaikka emme kehottaisikaan, kun ollaan vähän kirjoittaja. Sitten meillä on uusi uros, niminen runo. Pentti Salmela, ole hyvä.
iltaa. Ja terveisiä Lohjalta. Tämä minun runonikin sijoittuu vähän siihen suuntaan, eli tuonne länsiväylälle. Eli sen nimi on Uusi Uros. Länsiväylää autojuna kulkee eespäin solu. Autoihinsa haudattuna istuu miehet kuohittuina. Jono mataa eespäin valu. Joku sisällänsä huusi, nouse, herää, urosuusi. Näinkö elämäsi käytät, yhden auton paikan täytät. Kaulapantas irti kisko, solmios pois ojan visko. Nouse maasturisi takaa, löydä luontos villivapaa. Kulje kohti metsää syvää, vedä keuhkoon ilmaa hyvää. Hirven perää lähde seuraa. Sukus löydä sutta peuraa. Riko häkkisrajat ristikot, etsi uudet arvot metsiköt. Poluttomat polut metsien, löydä uutta olemustas etsien. Elämäsi muuta, sutten kanssa kulva puuta. Miten se tuntuu, että sä oot Espoosta? Lohjalla. No niin. Sen sanoa, joo, aivan. Kuunnellaanko mitä Marja-Leena? Joo, sä voit todistaa, kun me tätä käytiin läpi, että tämä miehen vapautta puolustava tämmöinen laulullinen runo miellyttää kovasti. Ja sitten se teki niin voimakkaan vaikutuksen, että mä haluaisin myös lähteä metsien tänne metsien poluttomille poluille kuuta ulvomaan. Ja muistelin niin kuin nuoruutta, jolloin kävin sulhaseni kanssa metsällä. Siinä on oikea poljento tässä runossa ja nämä loppusoinut on paikallaan. Mä tykkään semmosesta. Ja tämäkin on taas yksi niitä runoja, jotka on niin kuin laulettavissa ja sävellettävissä. Tästähän saisi, siis tämähän nyt voisi joku, ei niin kuin nyt hirveän tämmöinen maskuliininen esittäjä, vaan mieluummin vähän semmoinen lempeämpi. Niin, saada tästä hyvän hitin. Toivomme näin. Niin, toivotaan, että löytyy. Miltä tämä kuulosti? No, harvinaisen kannustavalta. Yleensä arvostelijat, jotka tämmöistä riimirunoa lukevat, niin olen huomannut, että sitä ei paljon arvosteta. Joo, mutta mä arvostan, joo, kyllä. Olen oikeassa paikassa. Joo. Okei. Varsinkin jos ne riimit on niinku paikallaan, et sit mä en arvosta, jos ne ei ole, niin sehän menee, se koko runo kaatuu siihen, mutta tässä on. Joo, okei, kiitoksia. Ja nyt hyvä yleisö, meillä on Ook Baby Girl, eli me emme osaa enää kuvitella. Niminen runo. Ja tämä runoilija velui tulonsa, niin minä lähden neuvottelemaan hänen kanssaan, että ei saa olla tulematta. Ja näin ollen hän sitten kaverinsa kanssa teki tästä videon, joka tuli 2 päivää sitten muuten Facebookiin. Ja me näemme sen nyt. Eli hänen nimensä on siis Hanna Storm.
Niin, zoomaus tapahtuu tuosta. Tuosta. Baby girls, eli me emme enää osaa kuvitella. Ooh baby girls, nuolee nivusiasi. Hikipuro kiertää karvoituksen reunat. Paljon ongelmallisempana. On raskasta, kun osaa kaiken, mutta ei itse halua mitään. Vain toiset, miehet, joskus jotkut muut. Vai milloin se tapahtui? Paikat ovat aina samoja. Työ, joka ei ole työtä, aina samanlaista. Työ ei ole se, mistä maksetaan. Myyntityö kuin myyntityö, eikö? Eikö? Me tarvitsemme fantasiamme, jos ikinä tuntuikaan muulta kuin kivulta. Kun nämä tytöt olivat pikkuriikkisiä saparopäitä, kuten kaikki muutkin ruutumekot, piirsivät he rinssin, joka tulisi. Me emme enää osaa kuvitella, mutta aurinko teki niin ja niin monta kierrosta, kunnes pysähtyi. Saparot leikattiin ja värjättiin sinisiksi, muotoiltiin ja värjättiin vaaleanpunaisiksi. Leikattiin ja värjättiin punaisiksi. Konttien ovet pamautettiin kiinni. Pam. Me emme edes yritä. Tytöille, jotka eivät enää ole tyttöjä, puettiin tyttöjen vaatteet. Liian pienet. Juuri sopivan kokoiset tarkoitukseen. Kaupallista heteropornoakaan. Pidän valtamedian ihmiskuvaa. Tekniikat oppii helposti neulareidellä. Kun kerran on saanut naamalleen, ei se enää merkitse stereotyyppistä, mutta ei minulla ole mitään tarvetta vastustaa. Tutkimuksia on vaikea tehdä. Tilastot eivät saa yksittäistapauksia. Huhupuheita. Työturvallisuuteen liittyen ja totta kai kuvasto on aika. Jokainen kuuluu toiselle. Ilman kukaan ei voi elää. Kokaiinit ja särkylääkkeet. Itse opitut kirurgiat. Hardcore. No racism. Me tarvitsemme fantasiamme. Blue baby girls laittavat saparokampauksen, koska siitä miehet pitävät ja ahtautuvat takapenkeille ja haiseville sohville. Vaikka he eivät saa ruokaa, on lasten vaatteissa kumartuminen työlästä. Me emme enää osaa kuvitella. Siellä vain blue baby girls ovat juuri saaneet nyrkeistä vaniljavanilliinia. Me emme edes yritä. Pornoteollisuutta voi tietenkin kritisoida esimerkiksi työoloihin ja maailman työntekijöistä alle prosentti elää luksussampanja suunnittelijoiden uusimmat mekot elämää. Kai me voimme taputtaa. Kuuluukohan tämä nyt vai kuuluuko sinne? Joo, se on ikävää, että hän ei nyt ollut täällä, koska tässähän on ihan poikkeava aihe, että runon persona on prostituoitu.
Ja tämä runo on sillä lailla pysäyttää ja tekee aika syvän ja väkevän vaikutuksen. Kun se lukee tämän runon, nyt se mua vähän häiritsi siis, että tämä kuvitus ihan suoraan sanoen. Minusta tämä on paljon parempi luettuna, koska mun mielestä se on niin kuin täysin valmis ja erittäin hieno runo. Ja kirjoittaja on lahjakkuus, jota niin kuin erittäin vakavasti kehota jatkanaan. Tämä menetti jotenkin siis tässä se kuvitus ei ollut tätä runoa, että siis prostituutio ja prostituoitu on tässä niin kuin se keskeinen teema, että tekniikat oppii helposti hinneulla, kurkulla ja niin edelleen. Ja kuinka niin kuin esiinnytään pikkutytön vaatteissa ja siis se realistinen prostituoidun elämä, joka tässä runossa avautuu. Et mä toivoisin, että tämä jotenkin tulisi ihmisten eteen siis tällaisena kirjoitettuna, eikä tämmöisen esityksenä. Tätä mieltä olen, mutta siis et ehdoton lahjakkuus on tämä Hanna Storm. Joo. Nämä tiedot hänelle välitetään. Joo. Ja hän todella vielä tänään on pahoitellut minulle kahdella kieli viestillä, että hän tuolle nyt pääsee, että hän on saanut tulla, lupas tulla ensi vuonna sitten tänne. Hänä katso penttiä. Kaksi nuoria jäljellä. Ensimmäisenä me kuulemme vallankumousta Boulevardilla. Lauri Vanhala, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa kapinoitsijat. Mun runo on kokoelmasta kirjallisia tuttavuuksia, jotka mä oon kirjoittanut joskus aikoinaan. Ja tämä on omistettu Charles Baudelaire, joka on tehnyt lähtemättömän vaikutuksen 25-vuotiaana minulle. Ja siitä lähtien mä tukenut häntä paljon, mutta mä olen omistanut tämän runon hänen tyylillään hänelle. Kiitos, lähemmäksi vielä. Vallankumous Boulevardilla. Eräänä marraskuun päivänä kompastelin Helsingin kaduilla. Kolusin punkun huuruissa ruttopuiston nielusta sanoja. Syöpäläisjoukkoa kuhisi livreet yllään Boulevardilla. Hylkiöt katsoivat kaunaisina niitä hienostokoiria. Huutelivat spekulanteille ja optiokuninkaille. Terveisiä kuolemalta! Hetkessä siirryin ajassa Pariisin vallankumousbarrikaadeille, missä Rue de Saint-Denis huorat kiljuivat kiihdyksissään ja oppinut tietämättömyys puolusteli tekopyhiä rikoksiaan. Ei ollut puoltoa pankkiirille, virkamiehelle tai tuomarille osoittaa rehdiksi päätöksiään, saati taloustoimiaan. Liityin väkijoukkoon ja kuin kuumeesta palaen huusin, tappakaa ne saatanat, kenraalit Alhainen ja Pelkoinen. Charles esteli minua epätoivoisista elkeistä ja parahti. Älä ole petturi. Vaali otsa ripasi valoa. Älä reagoi, vaan pidä silmäsi tiedon iäisen kirkkauden laajentamina. Mutta se kadulla ryntäilevä vallankumouksen villi kuoha, jonka aseiksi tavallisesti riitti arjen haukotus ja ikävän juhla, oli valmis poliittisiin murhiin, ivan pistoolein sekä tikarein. Se mässäili oman osanottonsa luomalla yhteiskuntaraadolla, siinä luulossa, että muka ymmärsi aatteensa eksytyksen. Ei siitä joukosta eilen ollut kuin porton ruumista palvomaan ja tavoittelemaan onnen sijasta mielihyvän umpikehää. Tai paistamaan pimeässä reksin perskeestä pannulla lättyjä. Saatana lymysi yhteiskuntasopimuksen sateenvarjon alla.
eikä väki herännyt oppineen tietämättömyyden vallanpitoon. Kuten hulluus salpaa petetyn rakastajan luottamuksen ja kurittaa mustasukkaisen tuskan suoloilla helvettiin. Niin rahvaan patoutunut kosto ainaisesta hyväksikäytöstä pistää vihan väkevin huulin sanan terävää nylkyveistä vallan katalien koirien omahyväisiin ja ahnaisiin sydämiin. Siinä kadulla mieleni sormet hiveilivät jo varmoin ottein kynäpyövelin instrumenttia. Mutta onneksi huomasin itse kuoleman siunaavan heikkoa älyä poliitikoimaan lustrassa. Aatteilla ja positiivisuuden itsetuhon ikiaikaisella typeryydellä. Kaikki rivissä generaalien alhainen ja pelkoinen takapiruina. Inhimillisenä saattaisin yhtyä vallankumouslaulun säkeeseen. Hermojeni kireäksi viritetyn viulun vääntämin riitaisin soinnuin. Tajuntani kattaa kynällä kauhistuksen kekkerit vallasväelle ja piirtää runovihkoni viivastolle raivoisat nuotit. Hornasta soivat silloin uuroihin korviinsa anarkian akordit. Runoilija sisälläni kuuli ruttopuiston narkkarien herjan. Se huumasi aistejani ja viritti hyväpahan kauhun sinfoniaa. Kynätikarini viha souti rokana normaaliuden sairasta selloa. Ja joka viiltosen värisevällä uumalla muistutti tuskasta, joka antaa hylkiöllekin kirkastuksen, ihmisen ainoan aateluuden. Charles Baudelairelle, kuolottamalle runoilijalle, toiselta kuolottamalta. Tervehdys. Kiitoksia, kiitoksia. Minä osaan edes haastatella sinua, kun olet semmoinen tekijä ja sitä paitsi tuttu mies. Tämä sali on sulle aika tuttu. Joo. Olet aikaisemminkin tässä lausunut. No, olen lausunut täällä aikaisemmin ja olen osallistunut ahkerasti näihin tilaisuuksiin. Täällä on kirjallisia tilaisuuksia melkein 2-3 ainakin kuukausi. Niin. Sinut kuulemma näkee jossakin puiston penkeillä lausumassa runoja ihmisille, jotka haluavat kuunnella. Joo, mä oon vähän semmoinen puistosetä. Joo. Itse välillä takki auki. Joo. Ja itse ei tarvitse ostaa enää kahvia, että ihmiset tarjoaa. Ei, kyllä aika hyvin tarjoaa. Okei. Järvenpäässäkö se on? No, Järvenpäässä, Keravalla, Tuusulassa, Tikkurilassa. Tuossa Helsingissäkin silloin täällä Espoon puistossa. Joo. Toisin ajattelija parhaimmillaan. Kuuntelemmeko Marja-Leenan ajatuksia sinun runostasi? No tässä on arvioitu, että ei taida olla kirjoittajan ensimmäinen runo, että siellä on ihan vauhdissa komea runo ja jännällä persoonallisen tavalla tuo sen Baudelairen maailman tänne Helsingin Bulevardille ja Ruttopuistoon. Että olet siis julkaissut runoilija. Joo, mulla on yksi runokirja salanimellä Asa Tuura julkaistu. Ja sen lisäksi sitten pitkä romaani ja novellikokoelma. Oletko tällä siis Lauri Vanhalan nimellä nämä romaani ja novellikokoelma on muun muassa nimellä. No en mä siis, olet vanha tekijä, tehän mulla ei ole siis voi nyt olla mitä ihmeellistä sulle sanottavaa. Kauhean jännää, että siis Baudelaire on tällailla pahankukkien tämä klassikko vaikuttanut. Joo, Pahankukat nimenomaan niin. On se kirja, joka on tehnyt vaikutuksen. Mutta tämähän nyt ei ole mikään, tietenkään suinkaan mikään plagiaatti, vaan se on ihan sun oma. Joo, kyllä mä oon pyrkinyt vain tyylillisesti vähän samansuuntaiseen. Ehkä enemmän proosarina kuin Baudelairen suomennokset. Uusi Nyläinen on hyvä yritys mun mielestä kans tämän suomalaisen, mutta mä en pelkkä yritys. Joo, mäkin tykkään Kajärvestä huomattavasti enemmän. Epäonnistunut yritys. Okei, kiitoksia.
kuunnella kollegojen keskustelua. Sitten illan viimeinen esiintyjä. Mutta toi V on sillä tavalla hankala. Se on melkein niin kuin S, että ainoa hännillä. Mutta tuosta... Aha, joo, Elina Varis yhdellä V:llä. Ja mulla on... Se on tupla V:llä, okei. Tervetuloa poikani Saharista. Tervetuloa. Minä olin nyt anteeksi. En huomannut, että toi vauhti oli niin pitkä. Nyt tämä kuuluu. Joo. Poikani Saharasta paistaa halanlihaa keittiössä. Äiti ja veli ja isoisä jäivät pieneen kylään, kun bussin alapohjaan piilotettuna alkoi matka, jolle ei ole loppua. Ramadanin aikaan kaikki lepäävät yhdessä. Vasta pimeän saavuttua syödään keittoa. Lumipeite pihaan kahlitsee. Koira haukkuu. Kelan toimisto on viitenä päivänä viikossa sulkenut ovensa. Vain kebabin paistaja kylän keskellä avaa pienen luukun, lämmin höyry leijailee ja veljemme ojentaa tiiviisti pakatun kauniin leivän meille. Veljeni, tänne meidät heitettiin jäätyneen kioskin kupeelle. Pari humalaista haluaa lihapiirakan nakeilla. Meidän kunniamme on katsoa lähelle ja sentään puhua totta. Mitäs tuntui? Oletko lausunut paljon? Mä oon vähän huono esiintyjä, että... Okei. Mutta tää oli niin hauska. Joo. Mä olen pannut merkille, kun sä oot istunut tuossa etupenkissä, että sä olet elänyt intensiivisesti 3 tuntia. Joka solulla. Joo, joo. Sen on näkynyt. Marja-Leena, ole hyvä. No, maapallon kansainvaellus on läsnä tässä kauniissa ja ajankohtaisessa runossa, joka henkii myötätuntoa niitä kohtaan, jotka on joutunut vieraaseen ja kylmään ympäristöön. Ja mielestäni tämä runo levittää lämpöä kylmyyteen, vähän niin kuin se kebabin paistajan leipä. Ja tämmöiset ihan arkiset kuvat toimivat hyvin tässä humaanissa runossa. Tämä oli mulle yllätys, koska me ollaan vuosien takaa, ei olla vuosiin tavattu, mutta siis tuttavia, että sä kirjoitat, koska olethan tutkija ammatiltasi. Milloin tämä kirjoittaminen alkoi? Tavallaan mä olin tuossa 2000-luvun alussa 5 vuotta Tartossa. Ja mut tuli silloin heitetty vähän niin Toomenmäen kupeelle sellaiseen taloon, jossa oli yksi toiletti 15 perheen pealle. Niin mä jotenkin sitten se kirjoittaminen auttoi mun niin kuin semmoista myötäelämistä kaikkien ihmisten, jotka on heitetty jonnekin. Joo. Joo, musta on erittäin kaunis se humaani runo. Että kiitos tästä. Kiitos kovasti. Tätä keskustelua me emme Marja-Leena ole sopineet, mutta sillä mitään voi, kun minä sinulta kysyn, että kun me olemme kuunnelleet nämä runot ja tämä on ensimmäinen kerta, kun näissä merkeissä tavataan täällä, eli kapinarunon merkeissä. Mitä tämä ilta on sulle antanut? No siis on ollut erittäin mukavaa nähdä, kuka on minkin runon takana. Se on ollut niin kuin jännittävää. Ja koska en mä tuntenut kuin pari, siis Oila Björkbackan ja Elina, josta mä en tiennyt, onko hän nyt se sama Elina Varis, jonka mä tunnen, niin kaikki muut on niin kuin uusia tuttavuuksia.
Ja sitten siis mä olin hyvin iloinen siitä, että Suomessa niin paljon kirjoitetaan ja niin erilaiset ihmiset kirjoittaa. Ja tämä kävi kyllä ilmi, kun meillä oli Käpylän legendaarisessa kirjastossa, oli just tätä ennen niin runo, Käpylä-aiheinen runokilpailu, jossa mä, siis tämä on nyt jo toinen kerta, kun mä oon juuruissa, ja nyt se riittää varmaan nyt sitten loppuelämä. Nämä kaksi juurui kokemusta, niin meillä oli minun lisäkseni sitten runoilija ja runouden tunnetuksi tekijä Satu Koskimies ja sitten kääntäjä Maria Lyytinen ja kosmologi Syksy Räsänen, joka myös asuu Käpylässä. Ja sielläkin me niin kuin yllätyttiin niin iloisesti, että tuli hyviä runoja ja ennen kaikkea siitä, että ihmiset niin paljon kirjoittaa Suomessa, että ei se kirjoittaminen ole mihinkään hävinnyt. Eikä myöskään selvästikään runojen lukeminen, koska näistä niin monista runoista näkyy, että runous tunnetaan. Joo. Ja sekä kotimainen että käännös runous. Että kyllähän tämä nyt oli mulle erittäin mukavaa. Joo, kiva. Tässä oli, kiitos Maria-Leena. Tässä oli taustalla ajatus siitä, että toi Pentti yhdistyksen puheenjohtajana kuulee, kuinka tarpeellinen tämmöinen ihminen oli. Maria-Leena, mä kiitän sinua. Sinua siitä keskiviikkopäivästä, kun me menimme nämä runot läpi. Nyt mä kävin kotona vielä, kuule monet kertaa. Mä tiedän noista lausunnoista, että ne oli hyvin paljon kypsyneet siitä, mitä keskiviikkona minulle sanelit. Mutta mä itse koin, että sain olla puoli päivää niin Rautasen ammattilaisen kanssa. Että sieltä tuli, kun hän luki runon, joskus hän luki toista kertaa vähän matkaa, ja sen jälkeen hän asiavasti kertoi, mitä mieltä hän tästä runosta on. Että siinä tuli niin kuin, tämä puuma oli, missä hän suuttui. Mutta muuten niin se oli... Eikö se oli hyvä siinä runossahan, se oli loistavasti käytetty. Mutta eikö se ollut aika jännä, että siis ne keskustelut, joita jotkut runot... meitä vitti käymään, niin me kävimme keskustelua ihan oikeista runoista, siis ne myöskin sykäytyi täällä. Kiitos sinulle ja vielä taputukset Maria-Leenalle ja kaikille. Ja sitten illan päättää Mikko Perkoila ja sen jälkeen niin miten se on, missä on henkilökunta enää yhtään. Onko siellä vielä kahvia? Joo, ilta ei pääty tähän, vaan me voimme jatkaa keskustelua. Virvokkeita on, joo. Virvokkeita on. Mikko Perkoila, ole hyvä. Kuka on palata? Lopetan siihen, mistä aloitin, eli Amerikan suomalaiseen laululyriikkaan. Arthur Schillander oli vuosisadan alun Amerikan suomalainen lauluntekijä. Myöhemmin on julkaistu vissiin ihan CD-näkin Oi kuinka engeliksi mielin niminen kokoelma Schillanderin lauluja. Kupletöör jos mikä. Tää laulu on jostain 30-luvun alusta tai 20-luvun lopusta. Työttömän valssi. Eli Come Around Again. Come Around Again on amerikan kieltä ja tarkoittaa, että suurin piirtein niin, että tulepa nyt sitten uudemman kerran kuikuilemaan, jos olet vielä hengissä tai jotain siinä. Amerikkalaiset vaan sanoo kaiken niin lyhyesti. Kun kuin mä kulkurin lailla, oli mullekin käynyt niin. Et työtä mä olin myös vailla, menin tehtaisiin ja kaivoksiin. Vaan kaikkialla silloin sain kuulla vain sen, come around again, come around again. Ehkä jos huomenna tarvitaan, ei tiedä, mutta come around again. Kun nälkääkin aloin jo tuntua, leipälainista lohtua hain, mut kaik oli ehditty jakamaan.
minä tyhjänä palata sain. Ja jakaja silloin vaan mul sanoi sen, come around again, huomenna jos vielä nälkä on, et juu sitten sä come around again. Myös entisen lemmityn kohtasin, mä kerran näin matkallani. Jo naimitis oli, siksi arvelin, hän kotiinsa mun kutsuvi. Taas erehdyin, sillä sain kuulla vain sen, come around again, come around again. Joskus kun hukkokin työssä on, niin sitten sä come around again. Mietin jo taivaaseen matkustaa ja jättää tän matoisen maan. Mut pikkaisen vielä se pelottaa, että sielläkin vartoa saan. Jos Pietari portilla sanookin näin, come around again, come around again. Abrahamin helma on täysi nyt, mutta keväällä come around again. Vaik nälissäin kuljen, niin kuitenkin sielt lohtua rintaani saa. Kun tiedän, et vuorostaan herratkin leipälainissa vielä jonottaa. Ja silloin saan minäkin sanoa sen, come round again, come round again. Hyödyllistä työtä kun ensin teet, niin sitten sä come round again. Ja silloin saan minäkin sanoa sen, come around again, yes, come around again. Hyödyllistä työtä kun ensin teet, niin sitten sä come around again.